Slapsahti. Slapsahti. 84. On siinä jo aika pitkä matka tehty tätä. Meillä on hirvittävä välimatka alun kanssa. Niin on. Se on vähän niin kuin kurkot olisi no, niin pöytien päässä. Tämä ei ole, tämä ei ole millään lailla demokratia. Tämä, siellä on sun valta ja täällä on mun valta. Tämä ei pyöriä tämä pöytä. No mitäs toi sanoo toi? No, jos toi akku loppuu, niin mulla on batterit tuossa lisää. Fuck. Ei mulla batterit. Mä kulutan ne loppuun. Jos ei tota, muuten, niin sitten tuo vaan sammuu. Sitten tulee pikku tappas paussi vaan, kun vaihdetaan batterit. Kuinka monta tuntia yhteensä 184 jaksoa? Olisikohan ne, mähän tähtää aina tuntiin noissa pituudessa, mutta osa on mennyt nippala peli yli tunnin ja niin harvaa mennyt reippaasti alle tunnin, niin mä veikkaisin, että se on sitten, olisiko 200 on tuntia. On niitä ylikin mennyt, kyllä meilläkin on vain puolentoista tunnin höpinöitä monta kertaa. 200 tuntia ainakin on näitä pakotuspodcasteja plus sitten V-logi-podcasteja, tiemmämmönän podcasteja. Se on aika paljon sisältöä. On se 250 varmaan mä oon tehnyt tämmöistä höpöttelyvideota. Vittu, ensimmäistä kertaa mä muistan, että Maikki painoi puntarilla enemmän kuin mä. Se hyppäsi äsken puntarilla. Sulla oli 100 henkilövaaka. Sulla oli 100 pisteen. Mulla oli tasan 100 pisteen. 99,9 tai sitten ihan tasan 100. Mulla oli 101,3. Tässähän ei oteta huomioon sitä, että kello on kanssa tyhjänä tai täynnä, eikä vaatteita kuinka paljon kenellä. Ei mulla hirveän painavaa on, mutta lompakko ei sekä paina, kun ei siellä ole mitään. No, sulla oli lompakko taas, mulla ei ollut. Jos mä olin lompakko taskuun, niin se varmaan painaa 100 grammaa ainakin. Olisi ollut sen tasan 100 varmastikin. Niin tota, joo, en ole kyllä lihonutkaan, mutta olen kyllä reenannut vaan, pyrin reenaan vaikka toinen päivä. Aha, okei, okay. Why? Niin vähän lääkitystä, että tuntuu, että... Ei palaudu. Ei, niin ei, ja sitten se on ollut, mä en ole nukkunut kohta kuukauteen, yhtäkään niin yötä putkeen, sillä lailla hyvin, mä oon pari-kolme jotain herännyt yössä pennun takia. Ja... Voi sua. Sitten toi asuntohässäkkä on hirveätä säätämistä ollut ja kaikkea juossut tuolla. Ja Teslan oven, teillä on joku parkkihallissa, se menee huoltoon ensi viikolla, 5 päivää korjaavat. Ei ole mitenkään, niinku... mikä se tekniikka, mitä sanoo, ei voi sillä lailla... Joku PPP. Ah niin se, joo, mä tiedän mitä se tarkoittaa, ei pysty vetämään sitä. Joo, niin ne maalaa sen koko paskan. Expensive! Ja sitten Tesla ilmoitti tuossa, kun tuli tuota Siivosen podcastissa, niin losautti, että etanan kuvan siihen, keltaisen etanan. Ja moottoritehoa on vähennetty, maks 100 kilometriä tunnissa voi ajaa. Mä kävin eka siis, mä menin suoraan ABC-laturille, että mä pääsen takaisin stadiin. Niin. Irrotin sen, niin siinä oli joku ihme häikkä, se ilmoitti outoa se laturi. Joo. Sen jälkeen mä lähdin motorille painoin lämän pohjaa, että pääsin 120, niin heitti puut ja sitten sataseen nopeuden. Siinä lukee, että autolla saa ajaa, mutta se ei mene yli 100, että se ei lämpene se akku. Okay. Eli jäähdytysongelma mukavassa. No mä sitten menin nettiä katsomaan, että se on errorikoodi tulee sitten varsinainen. Joo. Ja se nimenomaan on jäähdytysprobleema. Sitten joku oli saanut Teslalta ohjeet, että lataa auto akku täyteen 100% ja se sykli täyteen, niin se saattaa kadota. No mä latasin sen ja se katosi, mutta sitä enemmän kerkesi ottaa Tesla yhteyttä jo, ja ne antoi mulle hinta-arvion huollosta 821 euroa. No mutta jos se tällä meni tällä latauksella, niin sitten se on done, mutta eikö tätä mainita, että sä meinaat ostaa toisenkin pilkon? Joo. Ja oliko kyse myöskin... Tesla. Niin, eli Tesla. Kyllä. Niin. Joo, mutta tämä, mun pitäisi varmaan pistää viestiä niin, että kannattaako mun nyt tulla, kun se ongelma ei ole toistunut enää uudestaan sen jälkeen. No ehkä mä katsoisin, että tuleeko se uudestaan, ja sitten mä ottaisin yhteyttä. Niin, niin just, että kun se on häipynyt sillä niin. Nimenomaan lataisin 100%, niin se ongelma häipyi, niin mä mietin, että paljonko ne laskuttaisiin, mä vien sinne autoon ja sanoin, että ei tässä mitään vikaa. On ainakin tuntihinnan verran. Niin. No ainakin tuntihinnan verran. Niin. Plus varmaan joku, niin mutta... Siellä voi myöskin olla sekin, että jos et sä ajoissa peruta sitä aikaa, niin voi laskuttaa jopa siitäkin. No se on vasta 23. Niin, joo, no sit sä oot ihan joo. Kuukausi melkein vielä aikaisin. Hirveet jonot. Mieti. Mutta ne sanoo, että no. Jos se jättää tielle, se menee jono ohitti. Joo, mutta montako noita on noita Tesla-auktorit siis niinku, tuottu? Fucking yksi. Niin, ei niitä montaa ole. No ei. Niin, ei mikään ihme, että on vähän jonoja. No mutta mä olin tulossa tässä kysymykseen. Sulla oli Tesla, ketä vittuili sulle. Joo. Ja sitten sä päätit ostaa toisen Tesla. No Teslahan ei ole toiminut todella hyvin. Mutta. Kaikin puolin, joo. Mutta siis me tarvitaan kaksi autoa jatkossa. Ah, joo, kyllä. Ja sitten mä ajattelin, että mä myyn ton Tesla ja otan toisen Teslan vaihdossa. Mutta mitä vittu, sitten me joudutaan ostamaan toinen auto.
Niin, kyllä. Joo, niin mä mietin, että no mikä nottei, että jätän ton Hepulille, saa Teslan, joo. Ja otan Yynitelle. No, mahtuu koirat. Mä oon tosi pahoillani, mä oon tosi maalaisjärkinen, mä en tajua näitä Teslan mallaa. Mä teen sen X, missä on sellaiset ovet. No Y on samalla kuin X, mutta vähän pienempi. Aukeeko siinä ovet? Ei auke, se on X:n ominaisuus, se login siivu. Mutta pointti, että Model 3 ei on, se on hatchback, sinne aukeaa vaan. Niin, se, joo, ja Y aukeaa koko paska, jos sä tota, siellä on korkeutta koirille vähän enemmän, vaikka se viistokatto onkin, jos kaataa penkit, sen mahtuu 3 Leonberia. Koska meillä on tulossa Eskolle kaveri joskus. Oho, kyllä paljon on suunniteltu, oikein paljon tapahtunut. Joo, ja se on vielä isompi kuin Esko. Tässä voisi kirjoittaa pienen kirjan tästä jo, niin kuin, mitä kaikkea tässä on pienenä. Mä olen siis kirjoittamassa kirjaa. Julkaistaan tuolla Storytelissa. Julkaistaan. Lukijana Allan Jokinen. kustantaja Espoon kolarikorjaamo. Nimenomaan. Vittu se oli. Tällainen pitäisi tällainen feikki, tiedäksä, mainos tehdä, tiedäksä. Niin pitäisi. On tulossa. Joo, mutta julkaistaan 24. päivä 12. Taistelen nyt vahvasti tässä kuitenkin. Y-Teslojahan on long range ja standardia, takavetosta, elivetosta. Mm. Ja long range, acceleration boostilla ja performance. Performance, ettei mitään enää. No, et saa enää kaupungin tavoitellun poikamies. Mutta se kiihtyy 3,8 sekuntia. Mitä vittu sä teet sillä enää? Sä oot niinku... Ei sun tarvitse reteillä enää millä autolla, sä oot vanha äijä jo. Mun mielestä se pitää se vakauteen ja turvallisuuteen liittyä. No, long rangeissa on, onko siinä 50 kilsa enemmän rangeja? Versus performanssi. Ja performanssissa saa ainakin varmana mun mielestä premium audion. Se on tärkeä. Mulla ei nyt sitä ole, koska toi ei ole long range, toi mun, vaan se on SR. Standard range, niin siinä ei ole premium audiota, ja mä oon aina kun mä ostan auton, mä pidän huolen, että siellä on helvetin hyvät hifit. Mä kuuntelen niin paljon musiikkia ja podcastia autossa, se on mulle todella tärkeä asia. Mut mikä on hintaero näillä kahdella? Niissä on joku 6-8 tonnia vaan ero. No 50 kilometristä ja paremmista hifeistä sä maksat. Mä en ole ihan varma, onko long range sama premium audio, mutta ne ei aina listaa sitä, niin mä veikkaan, että sitä ei välttämättä ole. Okei, okay, no. Ja toki sitten se kiihtyvyys on aivan eri, se on 5. jotakin. Mä kerroin mielipiteen. Niin, se on hitaampi kuin tuo nykyinen, se on painavampi. Joo. Mm-hmm. Niin mä sitä, että, mutta toki sitten kun sä vaihdat, sä saat itse enemmän. Vittu, sä muutat sellaiseen paikkaan, missä kun linnut tulee reppuselässä vastaan, niin ei sulla ole kiinni sen mihinkään. Ei siellä ole, mutta mä joudun ajamaan majossille reenaamaan. No sulla kiinni siinä. Ei, mutta... Mä halusin tuntea sen. Anteeksi, mä puhun tässä ruokasuusta, on tosi epäkorrektia, mutta katabolia iskee. No, mä en haluaisi mitenkin kyseenalaistaa, mutta mikä se toi mörkötyö, jos on 700 aivosvoimaa? Se on hyvä, että sä et kyseenalaista. Mulle ei ole vasta kommentteja hirveästi antaa. Et sä käy mikään nuori poika elää. En okay, joo, kyllä. Mutta ehkä tää on tällaista... Olisiko tämä jotain tällaista iätuomaan kompensointia? Sä et ole enää nuoria karju, niin sitten sä koetat vähän näyttää niin kuin muille, että vittu, kyllä mä oon kykenevä passi vielä. Ikäisen auto. Tämä on mulla ollut nopeita autoja aikaisemminkin, mutta jotenkin vaan niin kuin siinä, että se on vaan huikea sähköauto kiihtyvä tuossa. Se on vaan huikea se. Mutta sekin sun täytyy myöntää, että sä oot varmasti ajanut vähän niin kuin autolla kuin autolla, sä oot ollut hyvillä autolla myöskin ja sellaisilla vähän niin kuin nopeilla ja niin kuin hyvillä autolla, niin kyllä se vaan on, se tuntuu enemmän omalta sellainen, niin kuin, mikä on melko sporttinen ja sellainen, tiedätkö, että tottelee aika nopeasti kaasua ja ei ole sellainen niin kuin perhevaakone. Todellakin se tuntuu ja... Se tuntuu niin kuin enemmän niin kuin itseltä. Eihän Y-Tesla mikään sportti ole siis ulkomuodolta eikä mitenkään, mutta liikkuvuudeltaan se on todellakin aika vikkelä. En tiedä ratakäytös, kun se on niin korkea, niin. Mutta on nopea auto. Sikäli toki toi Model 3 performanssi on 3,20-100, mutta meille ei voi... Me odotetaan menee muuten niin, että me otetaan 2 autoa, kun me lähdetään koirat viemään. Niin, mutta myös mihin vittuun sä tarvitset, jos koirat on takapenkinen, et sä kiihdytä. Ei ne mahdu, sinne mahtuu vain yksi nyt tällä. No, mutta vaikka sulla on vaikka yksi koira, niin et sä kiihdytä mitään 3,2 sekuntia. En kiihdytäkään, niin. Mutta siis eihän ne koirat usein olekaan mukana, mutta jos me tarvitaan lähteä 2 koiran kanssa, kun tulee tuo isompi vielä toinen, ne ei Model 3 vaan mene. Ei mene. Ne ei mahdu sinne.
Ja Y-hän mä oon tutkaillut tosi paljon, mitkä automallit sähköautoista sopii isolle koirille, niin kyllä se Teslaisia Y-siä joka kerta on listattuna. Tämä on mun kysymys. Joo. Mä viittaan. No, Allu. Jos on tosiaan tulossa toinen karvakölli, joo, niin minkä kokoinen tämä uusi kämppä oli? Mä en kerro. Okei. No, ei se kämppä kukaan. Siis, tuleeko teillä ahdasta? Ei koirien kanssa. Nämä rodut on semmoiset, että ne, kun ne aikuisena on, kun ne on isoja, niin ne lähinnät sillailee. Eli ne vaan nukkuu kotona ja sitten ne menee. Me muutetaan luonnon lähelle ja erittäin tuli semmoinen, me kierrettiin tosi paljon. Niin se sanoi, joo. Ihan vitusti. Ja petyttiin tosi paljon. Koska joo, nimeltä mainitsemattu vaan paikkaan, mutta petyttiin. Ja mä sanon yhden asian, mä sanon. Kun Kampissa on asunut tuossa 46 neliöä. Joo. Mutta niitä neliöitä on hukattu saunaan, vessaan, eteiseen, muuhunkaan. Keittiöön tämmöiseen. Ei ole siis tehoneliöitä. Joo. Kun me käytiin kiertämässä yli 64 neliön rivareitakin, vittu Kamppi on saatana jäähalli, ne huonekoot, verrattuna yhteenkään niistä. Mä en tajua, mihin ne hukkaa ne neliöt. Mutta siis kolmikerroksinenkin rivari, niin ei vittu. Ne on niin satana kuutioita ne huoneet siellä, että mä halusin, että meidän pakko löytää täysin avokeittiö. Eli ei ole mitään väliseinää, se on pakko. Joo. Okei, se karsi tosi paljon pois. Sitten eka me ajattelin, että pitää olla iso aidattu piha, mutta sitten me ruvettiin miettimään, että se iso aidattu piha pitää muuttaa vitun paljon vanhempaan taloon, että kun niin, silloin, joo, niin, kun ei nykyään ne rakennetaan sellainen vitun tattituntumalle, niin, että ei ole pihojakaan. Ja sitten ruvettiin miettimään sitä, että no, se joutuu muuttaa tosi vitun kauas jo, tosi kauas, niin onko se piha nyt, kun koirat kuitenkin viedään, nyt päästään luonnon lähelle, koirat pääsee 50 metriä on täyttä vitun mettä. No mutta elämä on valintoja. Niin sitten me luovuttiin sitä älyttömän isosta pihasta, kun me löydettiin tämä yksi kohde, mitä tällä hetkellä sen tyylisiä, mitkä mun kriteerit täytti tällä huonekoolla, kun me ei missään nimessä haluttu kolme huonetta. No. Mä yritin keksiä joka kerta, että mitä mä teen siellä kolmella huoneella, mitä vittu me tehdään se. Ei mitään keksintöä. Kaadat ne väliseinät siitä pois ja teet yhden isomman alueen. Sekin olisi voinut olla, jos yhtiöjärjestys antaa, niin, tai yhtiö... Sitä saa muuttaa. Joo. Mutta yleensä ne on vähän sillä lailla, vähän könösti, että tiettyyn aikaan rakennettiin. Tutkin siis tosi paljon, jotenkin tuli vaan, että tiesi, minkä vuosikymmenen talo on, tiesi tahansa on sillä tyylillä, joo, että siinä on tämä joo, samassa kohtaa. Ne oli kaikki ne, semmoinen ottaa määrtyy kaavaa, joka vitun kämppään samanlainen. No niin, kyllä. Joo. Ja sitten osa on pintarempattu hienommaksi ja keittiö hienompi. Ja se, että mä en tykkää keittiöstä, niin pistää aina uusiksi. Niin tuossa oli keittiö hukattu minimaalinen määrä neliöitä. Okei. Okay. Ja se oli yksi huone vedetty matalaksi, niin kuin sanoit. Joo. Kolmesta tehty kaksi. Joo. Eli se on aika avaran. Se oli tosi hyvä, kun käytiin kattoo. Ja siinä ei ole naapureita. Se tärkeintä, siinä ei ole naapureita. Mutta tämä asuntomuoto, mikä se nyt oli, tai siis tämä talomuoto tai asunto vai mikä onkaan, oli rivari, paritalo, eristalo, lomakotalo, whatever. Näitä on tällä hetkellä 6 Suomessa myynnissä tällä huonekoolla. Ah, okei. Okay. Eli sä oot bongasit sitten. Mä sen yhden, joo, sen yhden, mä mentiin sen ohitte monta kertaa. Mä näin sen monta kertaa, kun me selattiin. Mä pistin semmoisen, kun saa semmoisen hienon kartan niin kuin säteen. Ah, joo, se pallon pyö. Joo, sit sä voit määrittää siihen 2 huonetta, 3 joo, huonetta. Kyllä. Sauna, piha, hintamaksimi, neliöt, minimimaksimi. Sit sä antaa pylpyröitä pitkin Veikkolaa ja Kirkkonummea ja Espoota ja Vantaata ja Sipoota tämmöistä, mitkä oli. Sitten kun vähän lavennettiin sitä minuuttimäärää. Mä olin tehty 20 minuuttia majossilla. Niin sä sanot, joo. Niin siitä jouti lopua heti, koska sit se antoi suvelaa Espoossa ja tämmöstä. Mä et vittu, mä en vittu lähde sinne. Vähän raffia, joo. Joo. Voi suvelassakin olla varmaan hyviä alueita, mutta ei välttämättä ihan kerrostaloalueita. Niin sama kuin Kallios on Torkkelimäki. Niin, kyllä, niin, joo. Mm. Mutta silti se ympäröivä alue on vähän semmoista, niin sit se vasta löydettiin, että kun ruvetaan tiettyjä juttuja katsomaan ihan käytännön syistä, että mikä se ison pihan funktio sitten loppupeleissä on, jos koirat on semmoisia, että ne makoilee. Niin, eli ne ei niinku niin, että ne tykkää jolkotella mettässä ja tykkää mennä uimaan, ja kun tulee toinenkin vesipelastajakoira, niin ne on kummakin tupla turkilla, valtavan kokoisia. Double biceps turkilla. Niin, ne on semmoisia rentoja röhnöttäjiä, jotka tykkää
jolkotella mettässä ja samoilla. Ja ne ei ole semmoisia niin kuin mitään malinoissa, jotka niin kuin vetää seiniä pitkin ja kattoa pitkin. No. Niin sitten olet, että okei, se iso pihakin on vähän sikäli vähän höntsi, että mitä mä sitten puttailin sata frisbeekoria. Niin me siitä päästiin sitten luopumaan sillä, että joo, käytännössä me ei sitä tarvita, me saa, totta kai meillä on nyt oma joo. takapiha, joo. Mutta ei se jalkapalloa pelata. Mutta sekin, aika harvoin, jos meillä kaikilla on unelmia, ja niin kuin teekö sellaisia, että mikä olisi täydellistä, aika harvoin ne kohtaa kuitenkaan käytännöllisyyttä. Se, että käytännössä pääsee toteuttamaan sillä tavalla just sitä, mitä nyt sitten etsiikään tai haluakaan. Mutta tässäkin tapauksessa joudutte tekemään kompromisseja. Ja... Kyllä tiettyjä kompromisseja ja ajallisesti nytten ei enää hurautetakaan autolla 10 minuutissa majorsille alle. Niin, eli se ei, vaatii vähän suunnittelua. Joo, eikä lähdetä niin, että kesällä kävellään salille. Joo. Ja kun nyt vaan on fakta, että mä en tykkää reenata missään muulla kuin majorsilla. Niin, no sulla on varmasti otantaa kyllä aika paljon muuta kesällä, niin se on uskottavaa. Joo, mä oon niin hankala omalta mieleltäni. Mulla on todella helvetin tärkeää se fiilis siinä salissa. Mä en tiedä, niin, se on vähän rajoittava tekijä kyllä tietysti. Niin mä en osaa siis silleen sanoa, että kyllähän säkin nyt varmaan saat saman reenin niin kuin aikaiseksi missä tahansa salilla. Saa jo. Niin. Mutta varmaan viittaaksä niin kuin tällä johonkin, niin kuin, että se salin ympäristö, se fiilis on siellä tietynlainen vai niin kuin laitteisiin vai ei se laitteekaan ole mulle ongelma, että... No, mutta jokuhan sen koto se on se on se yleinen, se on varmaan se salin yleinen ilmapiiri ja väritys ja korkeus ja esimerkiksi ahdistaa helvetisti mataluus. Joo. Kuutiot on niinku tosi kiva. Asuessakin kuutiot on kivoja. Et jos katsoo hirveän matas jotenkin. Mä reinasin sen 10 vuoden tauon jälkeen Solanalla ja Citykymillä, kun mä olin 10 vuotta, eikö siis vuoden tauon jälkeen, kun mä aloitin reinaamisen kaiken. Joo. Mä aloitin reinaamaan Solanalla ja Citykymillä. Niin vittu, että mä silloin tuli semmoinen, että mä en halua ensin aloittaa uudestaan aina, kun mä olin reenannut ennen majossa. No olipas radikaali. Ei, sen ei kun se, tunt, se on niin vahva mulla se, että mä haluan sen fiilisoida. Okei, no ymmärrän, mutta aika vahva. Ei se, mä oon ihan samaa mieltä, että niin kuin isossa tilassa on kivempi treenata. Mutta se, että kun sä sanot tuosta ilmapiiristä, niin se on kyllä totta, että Meijerillä on se sellainen, se on varmaankin ne ihmiset ja sitten se Meijersin tietynlainen imago tai historia. Se tekee sitten sellaisen, että siellä on kivempi treenata vähän kovempaa ja siellä näkee hyvin usein sellaisia aika hyvin menestyneet ihmiset tässä niin kuin lajissa, niin se ehkä se motivoi jollain. Joo, ja plus sitten, jos ajattelee käytännössä, niin esimerkiksi jalkapressin tekeminen, kun sä oot siinä tuonne, niin sitten kun se korkeuttaa, niin se, mä en tiedä mikä siinä on, mutta jos se on katto heti tosi lähellä, niin se tekee... Aika kuin ahista. Ei ahista, mutta kun reenaaminenkin on se, että sä saat itsestä siirti kaiken, joo. Niin ei se ole enää niin, että menet vaan repimään, mettä se on pressit tekemään. Ei se ole sama asia enää silloin. Sitten kun sä saat kaiken irti, niin se kaikki häiriötekijät, mitkä sua häiritsee. Joku voi tykkää ahtaista salista. Kun esimerkiksi se porukka sanoo, että majorissa oli jo lähellä, että mä tykkään helvetisti, että ne on kaikki ihan vittu tuulet. Mutta... Toisiaan se häiritsee niin paljon, että ei tykkää reenata se. Niin, no se on vähän sillä, no mistä sä oot lähtenyt? Minkälainen se sali, sun ensin eka sali oli? Mä herrasin, okei, unohtaa ne, missä Herwood Kymi, mutta silloin ei, kaikki oli ihmeellistä. Ja niin tosissaan reenasin sitten Atletikolla ja Wolfilla. Ja no minkälainen sinne oli? No Atletico oli matala perussali. Wolfihan on vissi. Wolf oli korkea. Niin. Ja Wolfilla oli se eniten, kun se on kahta kerrosta ja korkeata, niin siellä ehkä mä, kun mä peräsin siellä varmaan melkein 10 vuotta, niin ehkä mulle jäi se, jotenkin se tilan tuntu tekee siitä. Mutta olisikohan tämäkin, tiedäksäs, jos mennään vähän syvemmälle tähän, paneudutaan tähän. Paneudutaan. Eli olisikohan tämä sellaista, että missä sä, sulla on niin paljon kokemusta ja sä oot ottanut itsestäsi irti ja sä oot ollut sellaisessa vähän niin kuin, tiedätkö, kun sä treenaat tosi kovaa, niin sä menet tietyllä tavalla vähän haavoittuvaiseen tilaan. Tiedätkö sä sellaiseen, että sä annat kaikkesi. Ja se ilmapiiri ja se olo ja se, miltä se on näyttänyt. Sä oot rekisteröinyt sen korkean katon ja sen sellaiset asiat. Niin olisiko tässä tullut joku tällainen kognitiivinen ajattelutapa, että mulla on safe olla tällaisessa tilassa. Mä voin ottaa tällaisessa tilassa kaiken irti itsestäni ja olla safe. Mä ehkä jonkunnäköinen ahtaapankamu sitten kai siinä, vaikka ei mulla ole, mutta esimerkiksi jos otetaan PTV-kymit,
mä en vittu siedä pitämään PTV-kymiä. Koko ilmapiiriä, niitä jonneja, joita siellä on. Anteeksi, jos joku nyt pahoittaa mielensä, mutta siellä on, jotka katsoo, tuossa on Mike. Mutta Porvoo on korkea sali. Niin siis sehän oli sellainen niin kuin halliin tehty. Joo, vittu, siellä on siisti reilalla. Siellä on hyvä, siellä on niin kotosa olla siellä. Mutta meet tuonne tai meet Roihupeltoon, vai missä vittu Roihuvuodessa se oli. Ne on niin matalalla se katto, eikä nyt ole PTV-kymillä tyypillistä, vaan kaikki, jotka on matalalla. Mutta voi vertaa vaan, että yhdessä ketjussa on iso. Se eliksiä on itse asiassa aika... Osa niistä aika vitun korkeat. Se on aika hauska veivaa siellä. Ehkä se korkeus mulla on tosi tärkeä. Mä en ole, niin, mä just niin kuin sanoinkin, mutta mä en ole itse eliksellä käynyt. Mutta mulla ei oikeastaan ole. Se, missä mä treenasin, mä aloitin sillä, että mä treenasin nuorisotalon kellarissa. Mun ura, pitkä ura alkoi sieltä. Mutta sen jälkeen niin mä menin, tuossa se oli normaali liikehuoneisto, missä oli tosi isot ikkunat, tyypillinen 90-luvun sali. Tosi niin kuin akvaarioelämää, isoja ikkunoita ja kromipainoja. Se oli mulle ihan fine. Niin, mullahan mun mielestä sali, tai siis jos mennään salin väritykseen ja luukkiin, ikkunattomat salit on mun mielestä vähän... Niin, no joo, on se joo, se tulee ehkä sellainen vähän hassu fiilis, jos ei ole yhtään ikkunaakaan. Ja ehkä se luonnon valo on kans yksi juttu. Niin. Mutta mä dikkaan valosta, siis silleen, että se, mä en nyt niin kuin sano tosiaan PTV-kymmeniä, mutta siellä on tosi tummaa ja sellaista, niin kuin seinät on mustat ja se ei ole niin kuin vaan mulle niin kuin mieleen. Ja tää on nyt vaan mielipide. Joo, se mä dikkaan sellaista valosta, ehkä enemmän vaaleista. Joo, eli pisti aika usealle PTV-kymmeniä nyt ne pyöreät ledi tai semmoiset ovaaleja ledi, mikä antaa todella vitun edustavan valon tähän lajiin. Niin, eli hyvät valot. Pehmeä valo ylhäältä tekee todella hyvän näköiseksi, koska se piirtää alaspäin olevat alhaalla varjot. Joo. Eli se on edullista niin kuin podaukseen, jos ottelee kuvia tai tekee videoita, joo. Mutta koska musta ei heijasta valoa, niin sen takia se yleinen valaisu ilmapiiri on tumma silloin. Sama käy Powerkymillä. Powerkymi Kouvolassa on se huone, mikä on tehty niin kuin PTV-kymi. Ei mokkaan. Vitun pimeä. Muuten se on jo tosi avara ja valossa. Joo. Mulla tuli mieleen, että... Akku loppu, niin pistetään batterit. Vaihdetaan batterit. Ei mitään kuulu mitään. Mutta itse asiassa on taipuudesta. Voidaan siitä se välillä pidättää. Se kuuluu. Ehkä se istu. Se on lähempänä 50. Ei ole, kun sun hiustus on niin lähellä. Mä en ole tuohon ahtautumaan. Itse olet lähellä. Älä nyt vittu herra. Mä oon itse asiassa 50. Ennen mulla, kyllä saa. Alle kuukauden päästä. Oh my god. Siellä ne, jotka aina lähes 50 ja 50 tätä. Niin, ei vittu, nyt pääsee ainakin pätemään. Niin, tai katsokaa. Niin, kato mua. Niin, pääsettekö estähän ikään, että älkää nyt vinkko se suunta. Saatiin, ootteko vielä kykeneviä tekemään vittu mitään silloin. Mutta vertaapa itseäsi tyypilliseen 50. No. Vittu, se on kuin päivä ja yö. Sulla laittaa tähän. Ja siihen kasaan. No siis no, sellaisia vittu, tiedät sä... No, ei nyt saa sanoa pahasti, mutta jo parhaimmat päivänsä nähneet. And we are back. Toivottavasti se nauhoitti, se katkesi. Ei se, siis ne oli niin jonkinjoutavia juttuja, että noi saa... Ei, mutta toivottavasti se niinku Ai sitä ennen? Niin, että se ei korruptoitunut mitenkään toi. Lahjottu, korruptoitunut. Joku antoi rahaa sille. Tai vittu. Muna. Me ollaan takaisin. Korruptoita. We are back. Lahjotaan munalla. Joo. Tuolla on sun se yksi vielä. No ei se mitään. Yksi. Niin, et mä olin kysymässä, silloin kun sä treenasit junnuna, sanotaan parikympiäs. Mä kävin Hervul kymilläkin silloin, mä muistan senkin. Niin oliko silloin teidän kymillä hyvinkin normaalia, että siellä ihmiset posetteli salilla. Ei. Tiedätkö, mäkin muistan, kun mä oon ollut juniori, niin kyllähän se teki mieli pullistella peilille. En yhtään kiellä. Mutta esimerkiksi mä muistan sellaisen tilanteen, kun mä oon ollut joku aika ruukie, 70 painon suurin piirtein, ja ottanut vähän, tiedätkö, jossain salikulmassa paitaa pois ja katsonut, tiedätkö, sitten, ei, kun en mä osta tuon salin pois, vaan mä tein niin kuin hihat, eikö näin? Okei, okay, joo. Mä niin kuin näytin hampaa.
niin toi Juha Harju tuli sieltä, mitä helvettiä sä ukko teet. Niin vittu, että meni ihan valkoiseksi, veri palahti niin kuin päästä alas ja sitten sanoi, että vittu, mikä bodari on, vittu, saatana pelle. Niin, mehän yksikin syy tähän, minkä takia sitä ei silloin varmaan ollut niin paljon, että ei ollut puhelimia katsoa. No ei ollut, mutta siis kyllähän sä tulit itseäsikin peilaamaan, mutta silloin se ei ollut niin tavallista. Nykyäänhän siis porukka vetää siis settien välissä. Mulhan, siis mua ei kiinnosta, mitä muut ihmiset tekee salilla, kun mä vaan katselen, ei siinä mitään. Mutta jos sä veivaat vaikka, tiedätkö sä, ojentajia taljas köydellä, niin kun sä lopetat setin, niin sä vedät tuplat siitä ja katot vähän ojentajaa. Sitten sä teet toisen setin ja teet sitä uudestaan. Kasvaako se niin kuin siinä sarjojen välillä niin huomattavasti, että pitää katsoa, niin katsoa sitä vittu välit. Mutta hei, jos niinku ajatellaan sitä, että mulla on se vanha reenivideo. Me kuvattiin se VHS-kameralla, semmoisella vitun isolla kameralla. Niin, sellaisen mötikällä. Joo. Eli siis, onhan ne nyt sillä lailla, aika varmaan semmoista, että enpä muista, että itse asiassa oikealla kameralla me otettiin, mutta me mentiin varsinaisesti reenin jälkeen ottamaan niin kuvia. Niin, tekee video. Joo, ja että mentiin ottaa ihan fyysisiä kuvia filmikameralla. Sitten tulostettiin, mutta me tehtiin reeniä, mentiin sen jälkeen jumppasaliin. Ei ollut mitään salikuvia, vaan mentiin poseeraamaan, otettiin poseerauskuvia. Joo. Tämmöisiä on jemmassa. Et harmi, ettei niistä kaikista. Mulla oli Mentulan kanssa kisoistakin filmikameralla kuvia. Ja. Mut se ei ollut, niin kuin, se ei ollut mun mielestä niin hyväksyttyä kuin nykyään. Se sellainen, tiedäksä, niin kuin julkinen lihaksensa näyttely. Sillä, että salilla nyt treenataan lihaksia, oli normaali, että ihmisiä saattoi ollakin siellä lihaksia. Mutta se ei ollut niin hyväksyttyä sen niin kun, se pullistelu, se, mitä nykyään on. No toki vähän sillä vähän outoa, että yksi legendaarisimpia lajin videota Pumping Ironin päät oli puolialasti koko ajan. Niin siellä, joo, mutta ei ainakaan siis mun oma kokemukseni ja miten mä niin kun muistelen asioita, niin ei ollut kyllä. Et sitä ei katsottu hyvällä silmällä, että jos sieltä rupii niin kun joku vääntää. Toki, jos joku, ketä tuli vääntää hauista sinne ja oli isompi kuin nämä edeltä mainitsemani salin körmyt, niin ei ne sitten varmaan mennyt sillä alkupäätä se millään tavalla. Tuskin. Tai tuossa oli niinku tavallaan niinku vähän, tiedätkö sä, osviittaa, että vittu, tämä on ihan tekijä mies. Palataan vielä takaisin tuon salien, niin jos se on ikkunoita. No. Eli se on, jos on esimerkiksi kellarisalit. Joo. Isoropalla, tai kun pikkuropalla vai isoropalla se oli toi voimalaitos, niin se oli kellari, eli ikkuna. Ja merihaas taas järjetön halli. Niin jos on semmoinen, jos se fiilis on riittävä, esimerkiksi Templekymi, missä Dorian Reynolds, tai Bullfarmi, Nekalas. No mut joo. Sitten se on erilainen. Se vaikka se olisi, ei olisi ikkuna, niin se ei, vaan on semmoinen vitun luola, että se on siis, mä tykkään silloin. Ei vittu, mä katsoin sitä salia, missä Doriankin treenasi, vittu. Joo, mä tykkään välillä olla, että on ihan niin kuin teet se painot kolisee, ei ole kumea, raffi on ja jees. Mutta en mä joka päivä sellaisessa kyllä enää. Mä haluaisin reenata Metroflexillä, missä on Ronnie Reynolds. Ja taisi olla, oliko, jos on väärä, niin Brance Warren ja Johnny Jacksonikin veivät. Ah joo, on nähnyt jotain kuvia sieltä, joo. Et se on se semmoinen, että missä Ronsu paino menemään. Se on myös semmoinen vähän old school niin, toimivia laitteita, mutta se oli kyllä ihan avoin tila. Ja. Niin, mutta siis arvostat sä niinku tuollaista asteekkisuutta, että se on niinku tosi tuollaista pelkistettyä. Joo, jos se yleisfiilis on, että se on rakennettu sillä lailla. Sitten kun yleensä nykyään tulee semmoista tosi moderne ja viimeisen päälle sliipattuja saleja, no, ehkä joo. Semmoinen menee musta vähän överiksi. Että... Joo, kyllä, mä en ole sellaisella salilla oikeasti hirveästi käynytkään ikinä treenaamassa, mutta mä oon kuullut sellaisista, niin kuin, en nyt sano mitään, mutta ketjusaleja sellaisia, missä ei saa oikeasti edes treenatakaan. Tai sitten jos ruvet oikeasti treenaamaan, niin alkaa tulla vähän sanomista. No, yksi sali esimerkki, mitä mä en konseptina ymmärrä, on Greenfitti. Millä tavalla saadaan tämä ilmastonmuutos tai Green Fit tai mitä vittu se tarkoittaa? No mutta se voi olla ihan markkinointikikkakin. No saattaa olla, että se jotkut hipit kikkäämme. Niin. Joo, mutta että siis, että eihän se tämä ole ihan väärä. Tai? Väärä keli alkaa höpöttää mitään sinne päin. Jokaisesta myydystä kortista joku senttimäinen. No se on silti ihan väärä paikka. No mutta ei niin. Ottaen huomioon, kuinka vähän kortteja myydään. Aina siinä. Mutta... Salilla ei hirveästi yleensä kortteja. Tuosta kun sanoit, niin... Onko siellä salana salakeräs ikkunan? Salana taisi kipata jo. Mutta se oli täyskellari. Mentiin niin, alas. Siis mun mielestä mä oon tosi huono sanoa, koska mä oon käynyt siellä varmaan oikeasti vain yhden kerran tai kaksi. Ja kun mä menin sinne alakertaan, niin mä muistan, että
siitä tuli sellainen kellarimainen fiilis. Mä en muista, että oliko se ikkunat vai ei, mutta ei tainnut olla. Tosi matala katto. Terveisiä Samille ja Sallalle. Laitteet oli kyllä hyviä. Että kyllä siellä reini pystyi tekemään, mutta mä en silloin myöskään hirveästi vaatinut sillä lailla, kun aloitti taas takaisin vuoden tauon jälkeen. Mutta mut vittu, se oli pitkään se sali. Se oli kauan siellä. Se oli tosi kauan. Et sekin, ainakin 20 vuotta. Sekin taisi korrasta kärsii pahasti. Ja kilpailuhan nykyään kovaa eliksiäkin paukuttaa. Ja liikku nyt tekee helvetissä saleja. Ne avasi tuohon kamppiin, tuohon Mekelinin APC:n vierellekin katutasolle isot ikkunat. Joo, mutta ei mun mielestä salibisnes, siis niinku pelkkä sali. Kuulostaa tosi huono. Ei se ole ikinä ollut niinku mikään kultakaivos. Ellei siellä ole sitten niinku ollut joku tosi karismaattinen tai nimekäs omistaja. No esimerkiksi Elixia konseptina, jos mietit, niin se on joku iso emoyhtiön jonkunnäköinen sijoitushäässä. En mä tiedä, mikä se on, koska sulla on Sirkus Narinkatorilla. Mm. Seuraava Elixia vitun iso on Kampissa, tennispalatsin vieressä. Seuraava on saatana Salmisaaressa. Niin, eli ihan vierekkäin. Ne on ihan vitun vierekkäin kaikki. Ja sitten se koko juttu, tuosta kortti tähän, niin sä saat käydä joka vitun salilla Pohjoismaita myötä, jos saatat sen kalleimman. Joo. Niin miten se koko emoyhtiö on se, että sitten ne ei ole enää mitään franchise-periaatta hirveästi, tai on se vaan, en mä tiedä. On se varmastikin, joo, mutta siinä saattaa olla sellaista, että jos se yhteiskortti on, niin tavallaan tilitetään varmaan joku tilitetään, prosentti niin, kaikista niin, myydyistä, joo. Niin. Mutta siis, että ei tavallaan syödä toisten ihmisten, niin ei vaikka ne on vierekkäin, niin ne ei syö sitä toisen salin kävijäkuntaa, koska asiakas voi päättää, missähän, mikä joo. Nyt sattuu olemaan helpompaa. Ja Elixiat on aivan hulppeissa tiloissa. Mä en ole ikinä käynyt. Ai ihan vitun hulppeet tilat Sirkuskin. Mä en ole ikinä käynyt. Joo, ja laitekanta on outo. Mä oon päätynyt semmoisen johtopäätökseen, että Elixia, koska mä reinasin silloin, kun Majors oli lomalla, niin muuttolla. Mä olin 3 kuukautta pois. Mä astin kortin, millä pääsin pääkaupunkiseudulle Elixiolle. Mä kävin Salmisaaressa, reinaamassa tietyt reenit, Kampis tietyt reenit, Sirkus tietyt reenit, koska vittu siellä on niin outo se lajivalikko, mitä on valinnut esimerkiksi Salmisaaressa, niin oli Hammer Strengthia 3, 6 kappaletta, mutta se oli 3 erilaista. Okay. Ne oli valinnut low row ja toisen low row tapasen ja high row, mutta niitä oli kaikkia 6 yhteensä, mutta ne oli tuplana. Et ne on niinku se, jotenkin ne ottaa kasan ja sitten jotenkin se konseptina varmaan, että Helsinkiin tulee tämä laite, nämä laitteet, jakakaa ne tasaisesti ympäri. Niin, voi olla tietysti. Sitten se ei kukaan vitu mieti, että mitä vitu järkeä näissä. Niin, no mutta sekin voi olla tuollainen niin kuin noin iso, niin se voi olla, että se tekee hankintoja sillä tavalla, että ostetaan tosi paljon kerralla, ja sitten niitä vaan koitetaan sijoittaa jotenkin niin, fiksusti niin, jonnekin. Ja siellä ilmeisesti ole ketään hirveän osaavaa, että sijoittelee. Niin, no just, että se ei välttämättä niin. Asiantuntija. Kun verrataan Majorsi, jossa hammeria on tosi paljon, mutta siellä täytyy, ei siellä tuplana kahta samaa laitetta. Ei mitään järkeä. Mutta tuollaisissa ketjusaleissa, niin oikeasti kuinka moni edes, niin kuin ketä no, omistaa tai on yrittäjänä siinä, niin kuinka treenaaks niitä? Ja onko ne testannut ne laitteet, että ne on hyviä? Ei, mä veikkaan, että Elixia perustuu tähän, että myydään se kausikortti ja jäsenyys, ja sitten ihmiset, suuri osa, ei vaan vitu treenaa. No, mutta joku ideahan siinä yrittäjälle täytyy olla kuitenkin. Niin, mutta siis siellä ei porukka ostaa paljon kortteja, mutta sitten tai saa työpaikaltaan rahaa virtaa, mutta ne ei käy niin salilla. Joo. Ainakin 24/7 on niin halpa, että sen on pakko verrata siihen, että ne myy volyymilla kortteja niistä 5% areenaa oikeasti. Loput vaan maksaa sitä kuukausimaksua siellä ja käy kerran viikossa. Mutta kyllä jos kaikki tulisi kerralla. Niin, se on vähän sama kuin Finnaari myy ylipuukkaa aina. Niin, mutta vittu se on parseesta. Sä et istu penkillä, jos sun paikkas on myyty. Ei kun jos niin, tai siis, jos on myyty lippu, niin nehän rupeaa kysymään, kuka haluaa. Jos ylipuukataan, että kuka ei sairastu, kuka ei myöhästy, ja on myyty 10 ylittä. Ne menee ja kysyy. Ei ne voi sua heittää, että sä et pääse, sori. Se on myyty jo se lippu. Ne luottaa siihen, että siellä ei ikinä tule täyteen. Mutta niitä tulee. Tulee joskus. Sitten joo. Ne menee kysymään, kuka haluaa korvaavan lennon huomiselle tai tunnin päästä tai muuta. Ja mä miettin, että jos ihmiset tekisi kollektiivisen päätöksen, että kukaan ei suostu. Ne joutuisi maksamaan. No 5 000, joka lähtee nyt pois tästä. Se, jos se ei käy, kaikki se ei käy. Se hinta joutuisi nostaa niin korkea, joo, että joku lähti, niin 200 000 joku lähti. No mä voin lähteä. No, okay. Mä en ole ajatellutkaan siis, että ne edes niin kuin tekee noin. Mä ajattelin vaan, että sä sanot, sori, ei mahdu, sun paikkas on myyty. Seudut odottaa seuraava, sori, näin käy. Ne, mun käsitteeksi ne ylipuukkaa niin paljon aina myy ylimäärä, niin kuin tekee bisnestillä.
aina siitä ihmismäärästä päivässä, kun lähtee lentoon, niin vitusti. Aina joku myöhästyy. Mutta siinä on vitumainen riski, että käy näin. No se on todennäköisesti, että kaikki tulee, on varmaan aika pieni, kun ne niin tekee. Mutta kelaa sitä vitutuksen määrää, kun se on sun omalle kohdalle. Niin just, että sori, no, mä oon maksanut, mä tuun, mulla on hotelli, niin, mulla on kaikki. Joo, mulla on jatkolento. Et sä tuu. No mutta se on, ottakaa joku pois, mä tuun. No, et sä voi sanoa järjestelmään vastaan, että vittu mä tuun. Ei, mutta sä oot ostanut lennon, sä oot varannut lennon, niin pakko sinun päästä sinne heidän mukaan, jos se on myynyt. Mä luulen silti, että jos se kone on oikeasti full. Ja siellä niin kuin Maikki Sirjanen nimi tuossa paikalla, ja joku muu on tullut siihen paikalle, niin mä luulen, että ne sanoo sulle, että he kustantaa sulle hotelliin, sä menet hotelliin, sä lähdet seuraavan mahdollisella lennolla. Jotakin ne joutuu tekemään. Joo, mutta ne vaan pääse koneeseen. Mutta ne ei voi vaan sanoa, että sori. No, joo, ei varmaan, kyllä se jotenkin korvaa, joo. Mutta kelaa, että jos siinä olisi jotain äärimmäisen tärkeää. Häät. Vittu, sulla on menossa naimisiin sinne seuraavan päivänä. Niin, tai tosi tärkeä bisnesjuttu, mikä on. Niin, mikä on vittu rahallisesti tosi. Niin, et jos et sä ole siellä, niin se on siinä. Mun on oltava siellä. Et sä kaveri, ei, mä tarjotaan sulle, että menet tuohon vittu omenaa yöpymään. Niin, no miksi mä pääsin? Koska me myyttiin tahallaan 50 lippua ylitte, koska aina ei tule ikinä täyteen. Niin, koska. No mutta ei mua kiinnosta, mä vittu se lento. Se on vähän maailman meininki. Ei ole helppoa kyllä. Mä oon itsekin kelannut uutta autoa, mutta mun autohankinnat on aina tulee niin kuin tosi, ne kestää ennen kuin ne toteutuu. Mä oon itsekin kanssa kelannut. Muhiiko ne päässä vai onko joku muu, että sä et vaan jaksa aikaiseksi? Ei, mä en osta autoja enää Suomesta ollenkaan. Ai niin, jos se on, onko se hirveä homma tuolla Saksassa? Se on aikamoinen prokkis, että sen A löydät sellaisen sopivan, B sitten sen rahtaaminen tänne. Paljon siihen tulee, jos nyt sanotaan, että auto maksaa 10 tonnia, niin paljonko se maksaa sitten kun tuolta Suomeen? Paljon tulee prosentuaalisesti lisää kaikkien paskojen jälkeen? Se, no aika raaka versio voisi sanoa silleen, että tullit plus... Ei se tuplannut varmaan. No tullit plus autovero isomoottorisesta autosta, joo. Ja kyllä se tuplat on. Vittu. Kyllä se tuplat on. Eikö se ole hullu, että se myydään Saksassa 10 tonnissa hotella 20? Niin, no joo, kyllä, niin se on, mutta onkohan Saksassa samassa joku ostaa Saksan Suomesta auto? Ei varmaankaan. Niin se varmaan. Niin ei sen kannata ostaa, kun se on ei, niin pitu kallis. Ei mitään järkeä, niin. Niin. Mutta se sieltä kannattaa tuoda niinku, esimerkiksi hybridi. Kun niin. Päästöjen mukaan menee niin verotus, vaikka se olisi iso moottori, no, mutta se on hybridi, niin päästöjen mukainen verotus, niin autovero on sen verran pieni. Että... Joo, kulutuksessa saisi sen päästöjen mukaan. Niin. Niin. Ne kyllä kajoo nytkin siihen tulee. Jossain vaiheessa tulee. Joo. Nyt taisi olla, että onko se 30 euroa nousee. No, mutta se on niin kuin... Niin vuodessa ei siis niin paljon. Niin, mutta silti kun se... Ne, hinaa sitä hiljalleen. Se on kohta kuule, sama kuin alvi. Niin, no joo, joo. No, ei, no. Mitä nyt puolitoista joo, vähän? Joo. No vastaan se oli 22. Mm. Niin sitten tilanne pikkasen vetää koko ajan perseeseen, koska polttoainemoottori, autojen myynti hiipuu ja bensavero tippuu, niin jostakin se on vittu otettu. On, niin, näin se on, joo kyllä. Mutta se oma ajatus on sillä, että mä jotenkin, että mulla on ollut kaksi sellaista mustaa meseä, minkä sä muistat näitkin se. Joo. No, Mä tykkään sellaista luksuskyydistä, vaikka se on vähän sellaista brystäilyä, mutta mä tykkään sellaista edustusluokakyydistä. Joo, sellaista edustusluokakyydistä, joo. Mä oon kattonut sellaista S580 meseä, mikä on tosiaan hybridi, eli siinä on sähkömoottori ja bensamoottori. Joo. Siinä on V8 tuplaturpo bensamoottori plus siinä on sähkömoottori. Joo, saanko sanoa mille pitää hybrideistä? Saat sanoa, ei sillä välttämättä se hybridillä ole tarkoitus ajaa. Mutta sen, mä toisin sen tänne joo, verotuksellisesti. Okay, joo. Eli mutta hybridi, noin lähtökohtaisesti se on täysin vitun älytön idea. Täysin no se, siis sillä pääsee joku 50 kilsaa. 40 tai 50 kilsaa. Niin, jos sä meet alamäkeen. Ja no, mutta kuitenkin siinä pääsee hyvin marginaalisen määrän. Joo, ja kun meet talvella ja sitten sit on tämmöinen juttu, ja vähän raskaampi kaasujalka, niin se on 20 kilsaa, se on siinä. Mut, ja se lataa vitun hitaasti sitä akkuasta. Mutta kelaa. Sellainen auto, mitä mä nyt ikään, Suomessa se maksaa joku satku, sieltä mällättynä mä saan se johonkin 25. Joo, niin, niin kuin sä pystyt itse korjaa. Mm. Sitten mä ostan siihen osat, ne on kyllä kalliita joo, mutta ostan sellaiset sillä tavalla mällätyn, että, ne, että se on tehtävissä fiksusti. Mutta onko se aina kakkoskilvillä vähän arvottomampi? Ei silloin... Niin joo, siis se ideana ei ole se, että sä niin kuin saisit niin kuin arvokkaan auto, vaan sä pääset ajamaan, sä saat niin kuin käyttöautoksi vähän paremman, vähän paremman pienemmällä
Niin on itse oma tuntiaika. Niin. Niin ja vähän materiaalia. Niin. Ja se niin kuin tavallaan se koko kustannus siitä autosta saattaisi olla tullien ja kaikkien kanssa joku 38-40 tonnia. Onko sehän se Mersu nyt se ainoa, mikä sulla on vaihtoehto? Eikö noin toinen on Porsche. Entä 700 sarjan Bemarit? Ei tähän ole yhtään Bemmi-miehiä, siis en yhtään. Onko siinä joku? En mä tiedä, siis mun täytyy sanoa, että se käsitys, minkä mä oon nyt tässä vuosien, mä oon rukannut autoja kauan. Se käsitys, minkä mä oon saanut Bemari-miehistä, niin se on jotenkin allerginen. Mulla oli se 330e, ja mä en pystynyt välttyä siltä jatkuvalta, piinaavalta ajatukselta, että kaikki satana turkkilaista pizzeria kuskitaan ihan samanlaisena. No ei se mutta mä voin kuvailla oman käsitykseni. Ei ole mitään turkkilaisia vastaan, mutta siis missään nimessä. Mä voin kuvailla oman käsitykseni siitä ihmisestä, ketä ajaa BMWllä, mikä on niinku premium BMW. Joo. Tarkoitatko ihan M-sarjaa vai? Siis mä menisin Uberiksi, mä rupesin sellaista. Joo, mutta siis mä tarkoitan sellaista, ketä ajaa vähän kalliimmalla BMWllä. Joo. Se on ihminen, ketä kiinnittää huomiota kiven iskemään, esimerkiksi. Joo. Konepellistä tai missä on kiven iskemiä tai jotain. Se kiinnittää huomiota, että voi vittu, tämä auto on täydellinen, mutta tuossa on kiven iskemiä. Okei, okay, joo. Ja vanteisiin, että kolahti vähän. No, any case. Silloin se tosi, tosi marginaalisia pieniä asioita siinä konepellissä, mitä se ei vaan nyt, se ärsyttää, mutta se ei ole lähtenyt korjaan. Niin. Joo. Sitten siitä käy joku liikennevahinko. Tulee korjauttaa sitä liikennevahinkoa. Niin. Ja siinä samassa se sitten kysyy, että mulla on tällaisia kiveniskemiä tässä. Mulla on yksi naarmu tossa. Olisiko menisikö näin samaan? Niin, no sitten niinku, se on tosi kallis auto ja se antaa ymmärtää, että auto on hänelle tärkeä. No, mutta sitten kun mä sanoin, että no toi konepelti, no ehkä se maksaa joku tonni, jos se korjataan. Et otetaan kaikki pois silleen, että paikataan ne ja maalataan se koko konepelti, että se maksaa ehkä kuin tonni. Siis maksaako toi 1000 euroa tuo konepellin maalaus? Sitten se on vähän silleen, niin eihän se iso raha ole kyllä, mutta se kääntyy vähän hassusti sitten se keskustelu siihen, että hänen autonsa on äärimmäisen arvokas, hänellä on kyllä rahaa, Mutta hänen mielestään 1000 euroa siitä konepellistä on liikaa, että voisitko sinä tehdä sen, koska sinä kuitenkin maalaat autoa ja sinä kuitenkin teet sitä väriä, niin kyllähän sä voisit sen kuitenkin tehdä vähän halvemmalla. Niin sitten se on sellainen, ja sitten kun tulee hakea sitä, edelleen ne kiveniskemät ja ne naarmut tai ruosteenolot, niin nehän ei enää vittu kiinnosta yhtään, mutta kun se tulee hakea sitä uutta maalipintaa, niin silloin suurennuslasi ehkä mukana. Ja me ruvetaan katsoa 4 sentteinä sitä maalattua alaa. Käydään läpi sitä, että onko siinä nyt virheitä. Ja pitäisiköhän se tehdä uudestaan. Sellainen kuva mulla on Bemari-kuskasta. Tämmöistä tarkkaa tutkimusta tuli mieleen tässä, kun mä oon myynyt tosi paljon, tai Hepuli on myynyt. Kaikkein ylimääräistä roinaa, mitä nyt kun muuttaa, niin tarvii. Tämä on mahdollisimman tyhjäksi. Ettei raahaa taas mukana kaikkea. Kaikkia vanhoja mikseritä, mitä jättiin podcastissa, nyt on täällä, niin mulla oli 2 mikseriäkin, mitä vittu. Se on käsittämätön määrä, miten paljon vuosia kertyy. 3 tonnilla on myyty jo. Kaiken näköistä kamaa, mikä on ollut vittu roskiskamaa. Niin mä myin 30 semmoisen Manfrotto jalusta, mitä mä nyt en tarvi ollenkaan. Kun mulla on jalustoja riittävästi, mulla on yksi ylimääräinen, eikä mulla on valokas sille. Niin 30 euroa. Se maksaa 90 uutena. No siitä tuli sitten vietnamilainen pariskunta lapsen kanssa sinne. Tietin Vietnamista, kysyin, ovatko he Vietnamista sen jälkeen, kun oli ostanut. Ja annoin sen jalustan siinä. Small talkia. Small talkia, joo. Annoin sen jalustan siinä niin kampissa ja vittu se alkoi se äijä. Mä en ole kenenkään nähnyt kattavan niin tarkkaan kamera valon jalustaa. Mm. Ja se hinkkasi ja veivasi ja äänteli ja käänteli ja pisti sen kasaan ja pisti takaisin pystyyn, avasi maksimiin, laski sen takaisin, foldasi sen takaisin. Otin uudestaan sitten se, rupesi se täti sanoa, että saisiko tämän 20 tuossa vähän naarmuja. Joo. Mä sanoin silleen. Eikö ne ole ärsyttäviä? Niin ei mua ärsyttänyt se, koska mä ymmärsin, että ne on tosi köyhä maa. Mua siltikin ärsyttää. Joo, no eli mä sanoin sille sitten sillä, en mitenkään vittuilla, vaan sanoin sille, että näissä ei ole pointti, miltä näyttää, vaan se, miten ne toimii. Niin. Sitten mä sanoin sille kaverille, joka sitä veivasi, että ne osti sen 30.
sen jälkeen mä sanoin, että jos sä ostat mitään jalustoja ikinä jatkossa, niin mä näytän sulle, mitä sun pitää katsoa, eikä niiden armuja. Katot nämä pumput, että ne ei ole hiekkaa välissä, että ne menee nätisti siihisten alas. Kato ne niitit, mitkä on kaikissa kolmessa jalassa, että ne on täysin kiinni. Älä tuijota, vittu, näissä on aina armuja. Jos sä kaupasta viet kameran kuvat sillä, tai sen jalustassa kuvat sillä ulkona kerran sun armuja. Niin ne, mutta se katsoi sitä, hei 10 minuuttia jalusta, 30 jalusta. Yritin hinkata. Niin, no, niin, mutta tämä, se saa se halvalla, se tietää ostavassa käytettyä, ja sitten kuitenkin, vittu, täysin toimiva kapistus. Voisinko mä saada tämän vähän halvemmalla? Joo, mutta en tietenkään myynyt halvemmalla, vaan sitten myin alto 30 petät sitten. Kukaan muu ei tingannut, kukaan ei valittu jälkikäteen. Mutta eikö se joku suomalainen perinne olekin sellainenkin, että aina pitää tingata? Niin, vittu, melkein kaupan kassallakin vittu pitää hiivaleivästä vähän. Eikö tämä ole tasan vitonen? Ei 50. Suomessa onneksi pitää hinta. Mä olin Kiinassa, niin mä menin ostamaan jonkun suvenirissa jonkun avaimen perän. Ja siinä oli hintalappu, mä löysin käteen. Se täti sanoi, että no. Mä sanoin, että on väärä raha. Ei, kyllä tässä on. Se sanoi jotenkin, että mun pitäisi tingata. Okay. Sitten mä muistin, että joku sanoi, että Kiinassa ei ikinä maksa se, että sun pitää tingata. Se kuuluu siihen kaupoihin. Se on se prosedyyri, mitä sä ostat okay. Siellä torilla. Sitten mä sanoin puolet siitä hinnasta, niin se sitten sä olet... Hirveä niin, filmaus päällä. Joo, ja sitten se meni vittu loppuun. Täytyy käydä johtaja. Oota, mä käyn johtaja. Joku 40 pinnaa tippuu sen hinta. Ja sitten Suomessa olisi hyvä kanssa sama, että maitopurkki olisi 10 euroa, mutta sitten hinta päätetään sen mukaan, kuinka kova supliikki meillä. Mä käyn kauppiaan kanssa keskustelua. Joo. Kyllä mä voin ehkä se 15 pinnaa luvata tässä, mutta jos 5 pinnaa, se 2,5, niin mä käyn kauppiaan kanssa. Tämä on kyllä... Takarivistä, että on kyllä hiukan arvokkaampaa, suorempaa maitoa. Sitten se tulee sieltä mukamassa keskustella näköisenä. No, aika iso homma mä tein sun puolesta. Pistää euro 90. No, mutta jos se kuuluu kaupankäyntiin, niin sitten koossa se vittu elämä tylsempää, jos ei tollaisia pikkujuttuja olisi. Mutta mä pistin jonkun pöydän myyntä. Mulla on sellainen lasipöytä, se vitu kallis 400 jotakin euroa. Ja se on ihan siisti, se on vähän niin kuin 70-luvun kaksikerroksinen, tosi hyvä, ihan laatumerkki. Mutta se on niin terävänä, kun se on lasia, niin ne kulmat, niin se on nyt koiran kanssa tosi vaan. Ja se olisi käynyt muutenkin, nyt oltaisiin vielä mukana, mutta sitä ei vaan voi pitää, koska vittu ne siihen juoksee, niin töräyttää. Se on pari kertaa tuo pentu vähän kohlinut itseä siihen, niin mä pistin sen myyntiin ja johonkin vittu Facebookiin ja sanoin siihen, että hinta 100 euroa suluissa suomeksi, 100 euroa, ei 50, ei 40. Ei, niin, aivan. Älä koska tinkaa. Me on välillä, että kun tulee suora kysymys heti myyntiin, onko 100 euroa viimeinen hinta? No, mikä se hinta? Myykkö kympillä. Niin, mikä se lukee siinä? No, mutta ehkä se kuuluu juttuun. No kai se kuuluu siihen juttuun. Tämä päästä mahdollisimman halvalla. On, mutta kun se on, eikö ihmiset ymmärrä, että jos on joku myynnissä, se on todennäköisesti aika halvalla jo pistetty. Siirrytään joku vähän henkisemmällä puolelle. Jos joku tarvii oikeasti makeita lasipöytää, niin se saa ottaa yhtä. 130 kertaa 62 kerroksinen metalliset kaikki ja mä en muista sen merkki nimeä, mutta se oli siis se maksoi 169 euroa. Tällä hetkellä sitä myydään alennuksessa 344. Ootsä milloin viimeksi? 100 saa pois sen, mä en voi sitä pitää. Koska sehän muuttaa. Niin ja se nyt koirien takia se on aika vaarallinen, se on tosi painava. Milloin viimeksi sä oot... viettänyt aikaa itsesi kanssa vähän keskustella. Miten keskustella? Henkeviä. Itseni kanssa? Joo. Mitä sä tarkoitat? Sullakin on varmaan hyvin tollainen niin kuin menevä ja niin kuin liikkuva arki. Eli tosi paljon meet teet ja oot niin kuin liikenteessä ja aina vähän sosiaalisissa kanssakäymisissä joko niin kuin kumppanin ihmisen treenin tai somen kanssa. Joo. Milloin sä oot viimeksi hiljentynyt keskustelemaan itsesi kanssa? En mä ymmärrä konseptia keskustella itsesi kanssa. Ajattelet konseptia itsestäsi, miksi olen, missä olen en. En näe tarpeellisiksi ole, koska mä oon tässä ja nyt. Jos oot tässä ja nyt, joo, ei, mutta jos ajatellaan niin kuin perspektiivistä sillä tavalla, että ajatko sä asiasi, oletko sä... Ei se, tyytyväinen on väärä sana, mutta jos me ajatellaan sellaista, se on, mä muistas, mä jostain sen luin, kuinka pieni prosentuaalinen mahdollisuus on syntyä, mutta on sata varmaa, että kuolet.
No se ei liity meidän elämään. Ei, ei niin, mutta se tarkoittaa, lähinnä hain sitä, että ootko ikinä niin kuin... Kuulostaa, että sä oot tullut uskoa. En mä en ole... Ei, ei siis... Rakas Allu, mä en katso, jos sua yhtään pahemmin silmiin. Ei, ei siis, mä en ole... Kaikista ulos vastattuna uskot Jeesukseen vapahtajaamme. Ei, siis ei mua haittaa. Tälle ei ole mitään tekemistä uskonnon kanssa, vaan sen kanssa, että onko sun elämä sun mielestäsi merkityksellinen? No mä sanon tämmöisen pikkusen huumorikevennys. Kato, me kaikki eletään kuitenkin tässä koko meidän elämä. Vikku huumorikevennys tähän väliin, eka ensimmäisenä, mikä älkää ottaa vakavasti, lyö enemmän testoon, loppuu tuo hypätys. jos sulla on aikaa miettiä tommosia, mutta mä en tosiaankaan miettiä mun tarkoitus tässä elämässä. Joo, ei siis. Ei, mun tarkoitus elämässä on tehdä minun omasta elämästä mahdollisimman mukavaa ja aivan, tehdä asioita, mitkä aiheuttaa mulle nautintoa. Joo, kyllä. Mutta ja siis... yrittää kestää ne asiat, mitkä ei ole kivoja tehdä, mutta on pakko tehdä. Joo, sietää aika paljon kaikennäköistä elämässä, mitä tulee. Sietää kaikki yrityspuolen verot ja kaikki parkkisakot, mitä tulee, tai vittu, mitä tulee. Kaikennäköistä pitää jäynää. Elämä heittää kuitenkin, kun sä oot, niin totta kai tapahtuu välillä. Joku vittu auto hajoaa, tai koiran lähtee jalka tai muuta. Niin koetat sietää ne asiat niin, että sun kasetti ei leviä niistä, koetat sietää erot. Mutta koetat myös vastapuolisesti nauttia mahdollisimman pienistä asioista niin paljon, että sun elämä on pääosin positiivisen hyvää. Joo, kyllä. Tämä oli, se osa taitaa tulla hyvin simppelistä tuolla. No mun mielestä elämä on sillä lailla... Ei se ole kuitenkaan niin. Joo, mutta jos me ei raapasta pintaa syvemmälle, se on aika vitu simppeli. Tarkoitus on miellyttää itseensä ja lähipiiriään ja tehdä hyvä elämä. Niin, mutta mikä siis pointtihan olikin, mä tarkoitin sitä, että niin kuin... Sä sanot tehdä hyvä elämä, niin sun, jos mä ajatellaan tätä sun elämää, niin mikä sun elämän tarkoitus, tai minkälaisen sä näet sen? Mä en näe mun elämällä mitään tarkoitusta, muuta kuin mulle itselleni elää onnellisena. Mä en näe ulospäin mutta sillä mitään. Mutta sä jätät väistämättä jäljen kaikkialle sun ympäristöön, missä sä olet, menet, joo, näet, kuulut. No mä en mieti sitäkään, että mitä... Mä en jaksa miettiä asiaa. Ei, jos mä tästä nyt kuukahdan tai muuta, mitä musta mietitään, mä oon kuollut muakin sitä vittuakaan. Se on siis hieno lähestymistapa. Mutta ironisempaa on se, että miten joitakin kiinnostaa, niin vitusti muiden elämää, että ne ei mitään muuta tekee kuin puhuneista. Ei, niin, ei mä usko, oma elämä pitäisi olla se, mitä pystyt. Mä en oo tullut uskoon. Aika lähellä. Mutta mä tykkään analysoida omaa tekemistäni. Katsoa itseäni niin kuin lintuperspektiivistä. Se tieto lisää tuskaa sitten. Älä ylianalysoi sitten vahingossa. Mutta siis se menee aina sille akselille. No sitten se menee vähän, tulee olemaan vähän niin kuin semmoinen niin kuin counter-efekti siinä, että kyllä sä niin olet kärsin sitten enemmän, jos sä rupeat analysoimaan, että miksi mä tein tänään, toimin tänään näin. Älä soimaa ettees, koita toimia hyvin, se on se ainoa. Niin, vai onko ne sellaisia ristejä, mitä sun kuuluikin tiedostaa ja kantaa, jotta sinä voisit olla parempi huomenna? No kyllä vittu on nyt tiippi. No mä sanoin, mitä sä oot tehnyt? Mä oon ajatellut. No missä, tää on hyvin, hyvin recent meininki sulla, että hyvin lähiaikoina tapahtunut tää, koska et sä ennen siis, ole näin ajatteleva mutta, ihminen. Mitä on tapahtunut? Hei, minussa on monta eri kerrosta. Eikö Rekkikin sanonut, että se onko sipuli? Siinä on monta eri kerrosta. On, mutta ei kai vaan lääkärit sanonut mitään fataalia sanonut sulle, ei. Ei, älä nyt käsitä väärin. Saahan sitä niin kuin ihminen hiljentyä ja katsoa itseensä ilman, että ajattelisin kuolevansa. Joo, mutta et sä ole ollut tommoinen. Mutta en mä ole samanlainen kuin eilen. Et säkään ole samanlainen kuin eilen. Sä oot päivän viisaampi, päivän vanhempi, päivän kokeneempi. Päivän tyhmempi. No, se on aina mitä asia luonnostelee. Ja päivän viisaampikin välttämättä. Kaikki ei vaan imeydy sinne aivoihin. Moni data tai... Mutta inputti, mitä me saadaan, niin menee ohi. Ei se välttämättä ole se päivän viisaampi tarkoita sitä, että sä olisit kirjaoppineempi, mutta sä olet yhden päivän elämää kokeneempana viisaampi kokemuksestasi, minkä koit eilen. No mä veikkaan, että me ollaan tietyn maksimin viisaita. Se menee tällä, että kun sä oot 5-vuotias, niin sä menet pidemmälle, sä muistat 10-vuotiaista asiat enää, sitten 15-vuotiaat enää,
20%. Sitten se alkaa venyä 20 eteenpäin, sä muistat vähän pidemmän ajan, sitten sulla alkaa dementtiä ja sitten muista vittukaan. Eli et sä välttämättä koko ajan viisaamassa, sä unohdat alkupään juttuja jo. Joo, mutta sä muistat varmasti sellaiset asiat, mitkä on ollut sulle merkityksellisiä no, jollain tavalla tehnyt niin kuin, jättänyt jälkeensä sinua. Niin, ne on näitä kahteen sun haarautumia, ei, totta kai no, muistaa. Niin, ei välttämättä ihan siis noin yksilitteisiä. Merkkipaaluja, niin, indeed. Niin. Mutta niin kuin, tarkoitin just, että sellaisia, että en mä usko, että sä oot ikinä, sä opit varmaan 70-vuotiaanakin vielä voit tehdä virheitä, tai ei virhe on väärä sana, sä voit tehdä asioita, mitkä eivät olleet niin hyviä ratkaisuja. No, mä en enää näe, mä en voi sillä lailla töröillä enää oikein mitään. Elämä tuo niin paljon kaikkea eteen, että sä et voi sanoa ei ikinä. Ei, mutta mä en voi fundamentaalisesti töröillä mitään. Kyllä sä voit. No ei mun lähtökohtaisesti, eikä sä ole töröily, jos mä ostan nyt tämä asunto, mitä on kaupat hyvin lähellä, niin että sitten siellä tulee joku vitus halajoremontti, mitä ei kukaan kertonut koskaan, ei se ole mun vika. Ei olekaan, joo. Sanotaanko, että jos mä vaikka nyt päättäisin, että mä muutan Lappiin, niin se saattaisi olla semmoinen, että voi vittu mä tein. Tämä oli niin kuin, niin. Mutta sä voit tehdä vielä 70-vuotiaana. Voin tehdä, joo, niin. mutta todennäköisesti mä en tule tekemään mitään niin radikaalia, mistä mä koen niin isot riskit. Mä en varmaan töröile mitään kauheasti mun elämän osalta. Todennäköisesti sä et voi ajatella elämää millään tavalla. Todennäköisesti ei ne päde sillä tavalla elämään, koska huomenna voi tuoda tullessaan, sä jäät auton alle ja sun toinen jalka ei toimi enää sen jälkeen. Joo, no joo, mutta ne on no, mutta asioita, mitä sä et voi vaikuttaa. Elämä voi tuoda sun eteen sellaisia asioita, missä sä joudut tekemään jonkun valinnan, mikä ei sit välttämättä ollutkaan hyvä valinta, ja sä voit vielä 70-vuotiaanakin tehdä huonon valinnan jostain syystä, kyllä, ja oppia siitä, että en mä usko, että sä et ikinä ihmisenä valmis. Joo, mutta me ei voida ottaa tähän yhtälöön mukaan sitä, että jäät auton alle. No koska, okei, ehkä oli vähän kärjistetty. Niin, koska mutta se ei ole mun valinta jäädä auton alle. Joo, mutta kuitenkin. Niin kuin, ja auton alle jäämisestä, että halvaannut muuttaa sun elämän suunnan, silloin sun tehtävä valinnat, jotka ei ollut sun elämän suunnan valinta. Sä tekee tietenkin puntaroimaan kaikki uudestaan, että nyt tämä asia on vähän eri juttu, sun elämä menee kahtia. No joo, kyllä. Mutta siis sama kuin lapsen tekee, niin pitää lähteä. Joo, mutta siis elämä on siitä hassu asia, että se voi johdattaa sinut sellaisiin asioihin, missä sä joudut tekemään hassoja, tai teet epäkorrekteja valintoja. Mä en usko, että mulle ei niin. Okei, mä heitän sulle lonkalta yhden. Eikä välttämättä osu kolahda, mutta ajatellaan 5 vuotta eteenpäin. Mm. Te olette muuttanut, teillä on upea elämä, te olette maailman rakastuneempia ihmisiä. Te menee ihan helvetin hyvin. Mutta sun emäntä kuoli. No sekin on taas, että mä en. Joo, et sä voi sille mitään, joo, mutta en mä voi miettiä sitä. Joo, semmoista. Et sä voikaan, mutta mä tarkoitan, että no sä et, en mä sano, että ihminen on heikkoimmillaan, mutta tulee kaamea katastrofi eteen, niin sitä voi käyttäytyminen muuttua. Okei, susta voisi tulla vaikka alkoholiin menevä. Teekö sä sillä tavalla, että sä hukutat sun murheitas johonkin? Ei saliin, vaan johonkin muuhun. Ja sitten sä huomaat, 2 vuoden päästä, että vittu, mä dokasin kämpän, mä dokasin mun elämän, mä dokasin, ja vaikka se olisi vittu 60, niin sit sä tajut 62-vuotiaan, what the fuck? No, tää on taas sen verran kaukaa haettu, että joo, mutta niinku joo, voi olla niinkin, että voittaa lotossa. Mutta niin, me ei voida kuitenkaan ajatella niin, että mitä sit, jos käy joku järkyttävä eurojackpotista 50 miljoonaa, tai sun rakas vaimo kuolee, tai sä halvaannut. Ne on niin isoja juttuja, että silloin menee elämä vittu. Ei nyt ehkä vaimo kuolemasta elämämme ihan kahtia, mutta sanotaanko, että aika pahasti menee vinoon, jos voittaa 150 miljoonaa, ja halvaantuu menee varmaan yhtä vinoon väärään suuntaan. Joo, väärään suuntaan. Niin tämmöiset asiat on semmoiset, että ne on niin kaukana sun suunnitellusta tulevaisuudesta, että silloin pitää, stop, hei, tää on nyt vittu. Nyt. Aivan niin, mutta mä tarkoitinkin juuri en sitä. En mä mieti kuitenkaan, että nyt tällä tahdilla, mitä mä oon suunnitellut, miten mun elämä tulisi menemään, että mä olisin onnellinen, ei ole odotettavissa mitään isoja päätöksiä. Mä kysyn tämän vähän eri tavalla. Jos sä tietäisit, että sä tiedostaisit ja tietäisit, sulla tulisi puhelinsoitto, että
tunnin päästä sä kuolet. Niin. Sulla on tunti elinaikaa, sä tiedostat sen. Se on fakta juttu, sillä ei ole mitään väliä, miten sä kuolet. Mutta tunti, sulla on elinaikaa. Joo. Niin onko sulla sellainen fiilis, että mä oon ihan ok, mä oon valmis lähteä? En mä, kukaan ei jos... Ei, mä en tarkoita pelkoa, vaan että sä olisit niinku elämäsi kanssa niinku sinut, sillä hetkellä, olisin, missä sä nyt olet. Olisin täysin, eli, joo. Sä olisit ihan fine, että no, mä elin hyvän elämän. Mä oon elänyt tosi hyvän elämän, ollut hyvä ihmisille. Mä en ole tietoisesti satuttanut ketään. Mä oon ollut monen naisen kanssa, mä oon matkustellut paljon. Mulla on ollut omaisuutta vieläkin, mä oon myymässä omaisuutta, niin mä oon löytänyt elämän ihanimman naisen. Mä oon päässyt harrastamaan niitä asioita. Mä oon ollut 20 vuotta yrittäjä, mä oon saanut tehdä mitä mä haluan. Sä oot ihan tyytyväinen. Mä oon ihan vitun tyytyväinen. Mutta toi on niinku, tiedätkö sä... Mutta toi on se, ehkä se asian ydin. Kun mä keskustelen itseni kanssa, niin mä en pääse tohon, missä sä oot. Tiedätkö sä, jos mulla olisi se tunti aikaa, mitä mä tekisin? No kyllä mä luulen, että sä ottaisit yhteyttä rakkaisiin ihmisiin ainakin. Mä soittaisin sulle ainakin siinä tunnin aikaa. Oh my god. No kyllä, varmaan varas ystävä mä soittaisin sulle, että nyt on ollut, nyt mä lähden. Nyt me tavataan ennen kuin mä lähden. Niin, vittu missä olekaan, niin mä sun puolella. Tuo vittu äkkiä. Joo, ja sitten toki mä hoitasin kaikki mahdolliset juridiset asiat. Me ollaan menossa naimisiin. Onnittelu. Joo, kiitos. Vasta ensi kesänä kuitenkin. No any case. Joo. Että rakkaalleni olisi hyvä pohja tähtä mitään. Eli hyvä henkivakuutus. En mä voisi tehdä henkivakuutus enää. Tai ei, voi. No miksi, että vois kukaan mua ei tiedä, kun saa. Niin, periaatteessa voi. Niin, joo, kyllä. Jos tunnis kerkeä. Ota miljoonalla henkilöllä. Ei mitään väliä paljon maksaa. Niin kuolee. Saakohan tunnissa? Ei tänne paperityötäkään tehdä tunnissa. Niin. Pitää tehdä vittu terveystarkastus. Joo. Niin hoitasin omistukset kaikki ja muut asiat äkkiä ja olisin hänen kanssaan lopun aikaa, mutta kai mä, ei, se on niin älytön skenaari, että ei tunniskelkä tekeisi mitään. No joo, mutta siis niinku, no en mä nyt tolla tavalla ole sitä ajatellut sitä asiaa, mutta siis kun sä sanoit, että sä oot ihan fine, niin mä en oo tuolla, missä sä oot ja mä haluaisin olla. Eli mulla on, niin kuin, tiedätkö, mulla on niin, mä näen itsessäni sellaisen parantamisen varaa. Eli mä haluaisin olla myöskin yhtä sinut ton asian kanssa. Ehkä varmasti vielä joskus onkin, mutta en tällä hetkellä. No ottaako hieman kamera? Mä menin kyllä aika iso sessio ohi suun, jos meni. Ei ole kuvaa, ei kyllä ääni tule. Okei, okay. No mutta ehkä tähän sitten laitetaan vaan joku stilli sitten loppupäähän. Ehkä tota kuitenkin, niin kannattaako sun miettiä, että sä et tiedä tota asiaa tollaan, vaan kannattaako sun pyrkiä vaan ole onnellinen? Niin, no se, eikä tuon tiedostaa sitä. Mutta onnellinen on niin hirveän, se on vaikea asia. Ihan vaan näin meidän kesken, ei kerrota kenellekään. Siis mä oon käynyt terapeutilla. Okei. Okay. Paljonko maksoi muuten? Ihan vaan. 79 euroa tunti. Okei. Okay. Kauan kesti se, kun tunnin se ei mietä, pari tuntia varmaan meni sitten. No, mä oon käynyt useamman kerran. Okei, okay, joo. Niin, kysymys. No kysy. Mikä tekee sinut onnelliseksi? Ja minä vastaan. Mun tytär. En mä tiedä. Mun elämästä ei löydy sellaisia asioita, mikä oikeasti tekee mut se, mitä sä äsken kuvailet. Mutta mä heitän tämmöisen vasta jutun tähän, että jos sä kysyisit sitä terapeutilta, vastaa nyt, mikä tekee sut onnelliseksi. Se on hirveän... Ei se välttämättä olekaan hirveän vaikea sanoa, erotella. Vastaus ei ole se pointti. Mutta kun yleensä se, että ei osaa sanoa, ei tarkoita, että se olisi onnellinen. Ei se olekaan, mutta kun se pointtihan ei välttämättä ole edes se, että sä löytäisit siihen vastauksen, vaan se, että sä edes kyseenalaistat sitä asiaa itsessään, se, että hetkinen, mistä mä muuten tuun, tai mikä mut tekee, ja miksi mä en ole, tai miksi mä olen. No se on kovin tiippiä se asialla, mikä on aika semmoinen niin kuin
Et kun sä naurat, niin sä naurat. Joo, se on eri asia. Miettiä, että miksi mä nyt nauroin. Joo, mutta siis kun mä rupesin palastelemaan, tiedätkö sillä tavalla, lifea, kokenutta, mitä mulla on, niin onko se onnellisuuden tila edes niinku tavoiteltavaa sillä tavalla, että se oot all the way happy? Se ei mulla ainakaan ole, koska mä ainakin siis en mä muista elämästäni, että mä olisin niinku always. Toi on semmoinen loukku, mistä pitää päästä vittuun heti. Otetaan täydellinen onnellisuus käsitteenä. Eli nyt viitataan kristinuskoon ja taivaaseen. No joo, mutta absoluuttinen hyvä. Ei ole absoluuttista hyvää, jos ei vastakohtana ole huono. Joo, niin. Kyllä. Ei ole rakkautta, jos ei ole vihaa. Joo, kyllä. Niin sen takia absoluuttinen onni ei ole mahdollista, koska sulla on pakko olla epäonnea, että onni on käsitteellä mahdollista. Joo, kyllä, mä ymmärrän. Se on, joo, kyllä, se on totta. Lievi alamäki on pakko olla. Mutta se tosiaan, niin kuin mäkin olin tulossa just siihen, että mä en muista sellaista niin kuin ollenkaan. Aina mä oon niin kuin jotenkin saanut elämäni haasteita. Tavalla tai toisella niitä haasteita on vaan tullut jollain tavalla. Ne tekee, tavalla. Jos ei niitä ole liikaa. Eli ihan niin kuin, että sun niska on väärällä, että aina vaan tulee kapulat rattaisiin, joka syö miestä. Niin, mutta se riippuu tosi paljon ihmisestä. Itse, jos mä kuvailisin itseäni, niin mä oon kunnianhimoinen. Mä otan isoja niin kuin asioita, mä yritän saavuttaa paljon. Niin se tosiaan välillä, niin kuin, ei se nyt lyö alimaahan, mutta kyllä sulla hartiat vähän luuhistuu asioista, mitä sä otat kantaaksesi. Niin ehkä niin kuin, joskus voisi olla niitä vähemmänkin. No eihän niitä yhdelle miehelle liikaa soisi, mutta tämmöisessä pienessä mittakaavassa jotenkin niin kuin oli inhorealistinen, kun kerroin tästä auton lommosta. Joo. Ja auton etanakuvasta. Mm. Se meni niin, että Siivosen kanssa mentiin, kun mä ajoin Kouvolaan ja tuli WhatsAppissa viesti, että sun asunto on myyty. Me tuli parkkipaikalle ja Siivonen tulee autoon vielä katsoa. Kato, joku on vetässyt ovella sun autoon. Mä huomannut, kun pesi eilen. Kato, vittu mikä lommo. Sitten mä lähden ajamaan, niin vitun etana. Et heti kun se antoi. No hyvä, niin tuli niin, jotain pahakin. Vittu joo. Saman tien sekin kuitattiin, että jotenkin hassusti sattui vaan samalle joo, päivälle. Joo, mutta ehkä ne nyt ei ole sitten kuitenkaan ihan balanssissa. Mutta tarkoitan ideana, että tämmöinen aina tarvitaan vähän tasapainottavaa, mutta jos sitä alkaa mennä niin päin, niin kuin mä oon puhunut internetissä siitä, että kuinka vähän sitä positiivista mäkin saan. Mä saan sitä negatiivista ihan vitusti sitä vihaa ja negatiivista kommentointia. Siinä ihmisestä pitäisikö aina vaan kehua? Mä sitä ei, mutta jos sitä olisi sitä positiivista ja saman verran, että se tasapaino olisi hyvä. Että mä kokisin, että mä teen videon, se miellyttää tai palvelee lähinnä vaan niitä vitun vihaajia. Joo. Että voi kun te sanoisitte kaikki ihmiset, jos te tykkäsitte, mutta olette hiljaa. Niin semmoinen tasapaino olisi joo, hyvä. Kyllä, joo. Niin sitten kun se tulee liikaa sitä negatiivista, joka suunnasta oli auto hajos ja verottaja soitti ja sukulainen kuoli, niin jos se tulee liikaa kerralla, niin se alkaa pään päälle ottaa joo, jollakin kyllä. Ihmisellä. Vahvat toki selviää, mutta ei vahvakaan selviä siitä, mutta jos rakas kuolee. Niin, kyllä, ja se tosiaan, että se selviäminen tulee. On tosi vahva sana. Me kaikki jäädään henkiin näistä asioista. Mutta jos ajatellaan sen onnellisuuden kannalta, niin siitä ei selviä kyllä silloin. Mutta se, kun säkin saat niin kuin, tosi paljon negatiivista tuolta somesta. Ja tästäkin nyt. Mutta varmastikin osa. Ei kaikki varmaan, mutta osa, joku palanen siitä negatiivisuudesta, se tarttuu suhunkin. Jos tulee vaikka mittakaavalla aika paljon paskaa kyllä pitkällä aikavälillä, kyllä tarttuu. Niin se tarttuu, niin onko sulla mitään, niin kuin, koska siis mä aloitan nykyään aamuni silleen, että mä haen elämästäni 5 asiaa, mistä mä puhun ääneen itsekseni paljon, 5 asiaa, mistä mä oon onnellinen. Niin onko sinulla mitään tuollaista metodia, millä sinä tavallaan? Mä vaan olen niin tottunut siihen, kun minä olen ollut kaikki, että miksi sinulla on noin mutta paljon. Siis, onko sinä vaan tottunut siihen, että sitten sinulla on okei, okay, vittu minua vituttaa. Ei minua vituta, vaan siis sanotaanko näin, että se on semmoista niin kuin vähän, otan huomioon, että minä olen 20 vuotta ollut tässä kedessä. Joo, kyllä. Kun pakko tuossa perustettiin, niin Vatanen oli 10-vuotias. Joo.
että miksi Vatanen ei saa niin paljon. No, Vatanen oli 10 vuotta, kun mua ja vittu haukuttiin netissä. Niin mulla on niin pitkä aika tässä, että mä oon kerännyt keräämään tätä perskärpästä niskaani. Niin mä oon kerännyt sillä jossakin vaiheessa tuli semmoinen vähän niin kuin, että kääntyi niin. Mä huomasin silloin, että se menee vinoon tämä homma. Että kun mä tulin YouTubesta tulee ilmoitus. Mä oletan joka ikinen kerta, että se on taas joku vitun typerä kommentti. Ja mä en pääse siitä eroa. Mä oletan joka ikisessä kommentissa YouTubessa, että se on negatiivinen. Joo. Vaikka se on, ne on pääosin positiivisia. Mutta silti mä oletan joka kerta. Että mitähän... Niin, sä oot jo vähän niin kuin perusoletus. Defaultti on se, joo. Sellainen, joo. Että, ja se on se just, että se on kääntynyt niin väärinpäin, joo. Että sitä paskaa tulee niin isolla volyymilla, että silloin kun sitä ei enää tulekaan, silti mä en pääse enää eroon siitä. Joo, ei siis, mullahan nyt ei, siis mulla on paljon hyviä asioita elämässäni, ja mulla on niin kuin asiat, perusasiat tosi hyvin, ja mun niin kuin, kaikki on niin kuin kivasti, mutta silti joku on aina vähän rempsalla. Joo, ja hei, mä haluan tarkentaa tähän nyt, joku haluaa kuitenkin ymmärtää väärin. Eihän sillä nyt elämän kannalta mitään vitun väliä, mitä joku kommentoi YouTubeen. Mä vaan annoin vertauskuvan siitä, jos tulee paljon negatiivista. Joo. Ja negatiivinen on myös auton hajoaminen ja mikä tahansa, niin, mikä tahansa negatiivinen sairaus tai muu vastaava, mikä on negatiivista. Niin, että jos sitä tulee liikaa, niin se voi vääristää sun onnea. Ja sä et ehkä pysy pää pinnalla silloin. Silloin pitäisi jotenkin onnistua poistamaan mahdollisimman paljon sitä negatiivista, että sun suhteellinen onnellisuus paranisi. Mutta ootko huomannut, että kova fyysinen rasitus tuo onnea. Eli hyvä treeni, se poistaa paljon huolia. No sehän on sikäli vähän nurin kurista, että meillähän on kortisoli, joka on stressihormoni, katabolinen hormoni, ja sitä erittyy kaikesta nyt näistä edesmaisuus negatiivista asioista, mitä elämässä voi tulla. Ja etenkin parisuhdehuolet on tosi iso niin kuin stressin. Joo. Kyllä sä tiedät. Kyllä. Riita kotona ressaa tosi paljon. Kyllä. Rahaa sitten on toinen, mikä ressaa tosi paljon. Se syö sillä lailla sua koko ajan. Se vähän niin kuin on myös työasiat. Erot ressaa tosi vitun paljon. Avioero, siis kuolema, puolison kuolema tai sitten avioero. On niin yhtä, joo, leveli on tosi kova. Se on, stressitaso on tosi korkea. Niin jos sä menet tekemään, oletetaan, että sulla on se kaikista pahin stressin aiheuttaja keholle, että avioero, niin se sama akuutti stressileveli tulee siitä samasta kovasta reidistä. Fyysinen stressi, kortisolieritys, se keho ei tunnista, onko se henkistä vai fyysisestä stressiä. Okay. Eli se on aina katapolista sulle se reenikin. Joo. Sä vaan syöt ja lääkitset ja lepäät, että se kääntyy se katapoli, mutta elämässä ei voi. Apo, hienosti. Vittu, että tuli upeasti sanottu. Sä et voi elämässä, no mä en erokka sitten. Niin, kyllä, nimenomaan. Vittu, mä laitankin vähän aikaa. Mä käyn vähän aikaa palautumassa. Joo, ja kaikki on parisuuden hyvä. Joo, korjaan ja kaikki on taas hyvä. Joo, ja mummo heräs kuolleista. Joo. Niin se jatkuu. Elämässä on vähän eri asia. Niin joo, silloin sä voit nurinkurisesti saada sillä reenillä, vaikka sekin on stressihormoni lisäävää ja stressiä lisäävää ja katabolista sulle, sillä kuitenkin saada mieles pois hetkeksi. Se, joo, mä luulen, että se on se, mikä se auttaa. Joo. Eli sä fokusi ei ole missään muussa, mutta sä tiedät erojen jälkeen. Vittu, ei edes sarjassa pysty tekemään sarjaa loppuun miettimät asiaa. Se häirittää niin se paljon. On, joo, se on vaikeaa. Se niin. Niin kyllä ne on vaan niin vahvoja noi elämässä vastaan tulevat jutut stressin takia. Ne syö sit sitä kehoa aika pahasti. Se on. Paljon meillä on aikaa? En mä tiedä, mitä me on vedetty. Varmaan tunti oltu yli. Toivottavasti toi nyt ei alku mennyt siitä, kun kerran kävi niin, että toi... Jos meni vituiksi, niin aika paljon meni hyvää settiä. Niin meni joo, mutta me voidaan ottaa sitä alku uudestaan. Puhutaan vähän aika kehorakennuksesta. Kun puhutaan kehorakennuksesta. Mitä siitä? Oletko tutustunut sellaiseen, tai oletko huomannut sellaisen kaveri kuin... Vittu, mä nyt varmaan muistan väärin. Suomalainen vai? Suomalainen. Valtteri Jaatinen. Koljonen. Jaatinen. Joo, Valtteri Jaatinen. Oletko huomannut? Oon, totta kai. Vittu, että on kovassa. Mä ootan, että Valtteri käy kisat ensimmäistä, missä se on Kuosissa. Ja se podcast kävi jo yhdet kisat. Joo, mutta se ei ollut missään kunnossa siellä. Niin. Joo. Odotan, että se käy näyttämässä vähän, mikähän on miehiään, valtavan kokonaan. Siis näyttää. Raamit on... Helvetin hyvä. Joo, samalla... Toki ei ole vielä balanssissa, mutta niin kuin harvoin näkee
harvoin näkee noin potentiaalista niin kuin joo, junnua. Joo, savolaiseen verrattava juniori, joka joo. turpoo kuin niin pullataikina. Joo. Joo. Niin mä sitten, Valtteri, terveisiä, kun käyt kisat, niin mä tuun sitten kyselemään vähän, että mikäs mikä mies? On miehen salaisuus? Kerro meillekin, niin saadaan samanlaiset lihat tähän vanhoille päiville. Sitten vähän juttelen kaverin kanssa, mutta yleensä mä aina odottelen, että kaveri on käynyt. On kivempi kysyä sitten kaikkea, miten kisa, miltä se tuntuu ja miten ajattelet tulevaisuuden ja muuta. Että mä en tiedä kundin painoa, mutta mä esimerkiksi, olikohan nyt eilen vai tänään, kun mä katsoin sen jotain Instastoria, niin siis se ei saa oikein mittasuhteita, koska ei ole toisen vieressä, mutta kuitenkin siis sen jalat on no, isot. Poikkeuksellisen näköiset. Ja sitten kun se ukko on kuitenkin, mä en tiedä miten se painaa, mutta se näyttää hurjalta. Siis kun siellä on kutseilla perse nyt jo, ja siis ne on isot, ne ei ole mitään sellaisia pikkurillin kokoisia, vaan ne on vittu paksuja säikeitä, mitä siellä on. Joo, se on poikkeuksellinen, kaveri kerää massaa, ja noita olisi Suomessa paljon, mutta monet lopettaa jostain syystä. Niin on, mutta sulakeen meillä on kaikilla, tiedätkö, jo, siis, tai ei välttämättä kaikilla, mestareilla ei ole niitä sulakkeita, ne menee sinne, vaikka se sulake palaisikin. Ne ei mene terveydellisesti rikki, tai ne ei mene päästänsä rikki tai joku elämä ei mene rikki podauksen kanssa, mutta yleensä meillä on joku sulake, mikä sitten paukahtaa. Mutta toi raami, mihin tuota tehdään ja toi ikä, niin se on poikkeuksellista. Se on poikkeuksellista. Puhutaan vielä podauksesta sisään. Chris Bumsteadi voitti klassikin olympia jälleen kerran, olisi nyt kuudes niin, ja ilmoittiin lopettavansa. Joo, mutta. Ei se mene openi. Menee. Eikä mene. Ei, kun se menee yhden kilpailun ottamaan. Se juuri kertoi sen videolla. Eli se käy nytten sen, oliko se Baltimore vai mikä kapa se on. Vittu, mä katsoin jotain huhuja vaan, mä en usko. Ei, joo, se itse sanoi videolla näin. Että why not? Koska nyt se ei tarvi vedättää siihen painoon. Se aikoo mennä sinne hiukan antaa. Nesteisempänä. Joo, ei niin älyttömän kireänä, vaan yrittää sanoa mahdollisimman paineen sittensä. Ja sano näin. Että älkää luulko, että mä teen paluuta. Mä lopetan. Mutta jos mä voitan. Niin, niin aika iso juttu, joo. Niin katsotaan sitten uudestaan. Mutta, no okei, sillä on nimi. Se tekee jo ihan helvetin paljon. Mm-hmm. Vaikka se olisi tasoissa jonkun toisen kanssa, ja sillä on hyvä nimi, niin se on pitkä. Se on pitkä, joo, kyllä. Mutta openilaiset on kuitenkin, se on helvetin mallikas ja makeen näköinen tyyppi. Mä en jotenkin osaa nähdä sitä niin kuin massamonsterina. Se puhuu 250 paunasta. Eli 100 lavalla. Niin, no eli mitä se on, 120 kiloa. Niin, vitun iso. No mutta se on pitkäkin. Mutta mä en tiedä sitä, mutta se on ihan vitun mielenkiintoinen juttu nähdä. On, no en mä sitä kiellä, mutta siis mä luulin ensin, että se on vaan joku huhu. Ei, se joo, itse asiassa mä luulin, että se on joku huhu, mutta siis no se voi olla, että mä oon vähän hassu, mutta musta tuntuu, että se ei ole vaan niin. Kun siihen isketään niitä open-ukkoja viereen, niin se ei ole niin friikin näköinen. Niin jo, se jää nähtäväksi, mutta se on kuitenkin rakenne niin hurja, mutta tosiaankin se sanoi sen, että kun kuka hän voitti sen, anteeksi mä keskeytyn, kuka voitti sen olympian? Se Keanu Persson. Tumma kaveri. Samson Dauda voitti. Samson Dauda, joo, niin. Mutta 212 meni Keanu Perssonille. Mitä? 212 meni Keanu Perssonille. No mutta jos tämä on 250 pauna, niin sehän menee niin kuin. Se on jo openissa. Niin, no, mutta jos se laitetaan sen Samsonin, mikä se sanoo? Samson Dauda viereen. Niin, jos se laitetaan sen viereen vierekkäin, niin ei. Mulla on jotenkin sellainen kutina, että se ei ole niin. Niin kuin. Ei, se on täyteläinen ja paremman mallinen, mutta se ei ole mitenkään massa. Se ei ole friikki. Ei. Mutta se olikin se pointti, että se ei uhonnut mitään voittamansa. Se sanoi, että miksei, kun hän on kunnossa, hän ei tarvitsisi, hän voisi siihen vetää ihan täysiä vedättämättä painoa painorajaa. Ja se varmaan tietää, minkä kokoinen se on ennen kuin se alkaa vedättää. Kyllä, varmastikin. Se on varmaan katsonut itsensä täysin ladattuna, nesteet poistettuna, no, paljonko se on isompi. Se voi olla 15 kiloa isompi. Mutta hei, Maikki, näin meidän kesken, niin kyllähän se, ei se nyt varmaan kuuluttele. Mun mielestä se, siis aika vähän mä oon kaveria seurannut, mutta siis tosi maanläheinen tyyppi, jalat maassa, ja tosi sellä ei leiju yhtään. Ja päinvastoin sanoi ihmisille, että hän on onnekas, ja älkää tehkö näin kuin minä tein, ja bla bla bla. Niin. Ei se henkseleitä paukuttamalla varmaan menisikään sinne kisoihin. Mutta ei se menisi sinne kisoihin, jos ei se uskoisi, että sillä on jotain. Ei se mene sinne vaan, no pääsenköhän mä finaaliin. Ei, sen koko, mitä se siinä kertoi, oli, että hän haluaa mennä kerran sinne, kun on hirveästi sitä spekuloitu. Minkälainen se olisi siellä.
Nyt hänellä on sauma, niin why not? Joo, kyllä, mutta kyllä mä uskon. Eli se lopettaa urhassa siihen, eikä sitä voi varmaan voittaa. Mutta niin, se käy, kiva nähdä. On totta kai on kiva nähdä. Jukkunen käsijarru päällä, miltä näyttää moninkertainen klassik olympian voittaja, moninkertainen mestari putkeen. Miltä se näyttää, jos se ei vedätä painonsa yhtään, vaan se menee täysin täytänä sinne? Se on kiva nähdä, minkälainen se on. Mutta ajattelepa tilanne, että jos se voittaisi, niin mun mielestä se on vähän no ei se nyt katastrofaalista ole, mutta se on kummallista. Se on hyvin poikkeuksellista. Se on hyvin kummallista. Se on hyvin poikkeuksellista, jos se niin tekee, koska millä tavalla klassikki rajoissa oleva kaveri pystyisi voittamaan opening. Niin, mutta riippuen, ketä sinne tulee. No ainahan, mutta sä et voi ikinä ajatella noin. Kisa on aina kisa ja se käydään niillä ihmisillä, ketä kisassa on. No, mutta siis, sä et ikinä voi verrata kondiksia vaikka. Ei, mutta ajattelee, että voiton kannalta, niin jos sillä voi olla sauma, jos ei sinne tule ihan top kärkeä. Ei ne välttämättä ole siellä. Niin jos se nyt menee ja rusauttaa, se tulee sellainen semilainappi, että siellä ei Samsonia varmaan kilpaile. Se aikoo voittaa Arnoldin uudestaan. Ja jos se voittaa, sen se tekee 1,1 miljoonaa dollaria rahaa. Niin on jo varmaankin tähtää yhteensä. Joo. Niin se ei mitään tonne kisaan mene. Okei, Harri Tsubbani niin tuskin, Derekki tuskin. Eli se kärki olisi pois sieltä. Niin, ootko ihan varma, että Derekki ei välttämättä mene? Tai okei, nyt voi muuttua kaikki, kun jos Pumsteri ilmoittaa nimensä niin, sinne. Niin, että moniko haluaa mennä kanssa sinne? Niin. Mulla jotenkin ajattelen, että Derekki voisi olla ihan mahdollinenkin, että menisikin. Miksi ei menisi, sanotaanko näin? No jos on hyvä palkintorha, niin joo, niin. Muuten niin mä en usko, että niillä on mitään pikkupalkintorhojen takia kannata lähteä, varsinkaan... Derekki on huomattavasti lyhyempi sitä ukkoa. Joo, mutta Derekki on Mr. Olympia viime vuodelta, joo. Niin sen ei kannata mennä edes riskeeraan, mihinkä kisaan, jos se on täysin, ei se varmaan lähde sinne. Niin, mutta sitten siinä on aina se point, tai sitten se voi ollakin, että hän haluaa näyttää pointin. No, en mä tiedä, kuka haluaisi... Mä veikkaan, että pro-kehorakentaja tietää, että se on pienempi, ja ne katsoo varmaan vaan vitun positiivista kehorakennuksia, että Pumsteri menee käymään siellä. Se, niin kuin mä sanoin, että se nimi voi tehdä paljon. Kisa tulee olemaan niin vitun katsottu kuin ollaan. Ihan varmaan. Toivottavasti ne tekee striimin, koska toi tulee myymään ihan helvetisti. Joku sanoi, että se edellinen striimi oli ihan päin peetä. Se kuvaaja, niin. No, mä en katsonut olympiastriimiä, mutta varmaan olisikohan nyt puhuttu tuosta Espanjan Sihvosen kisasta. No en muista. Se oli aivan kamala. Se on joku ihan, siis ihan peesto. Se ei sitten, joo, se ollut Sihvosen kisa. Se oli aivan kamala. Niin, että ei ollut. Ei. Tuolla salilla vaan joku sanoi, tuli kattonut sen ja sanoi, että vittu, oli moro hukkaan heitetty rahaa. Ja mä muistin 20 Sihvosen striimistä ja vittu. Ei, en tiedä, kuka siellä on kuvaamassa, mutta ei ymmärrä mitään kehorakennuksesta. Niin, no, tätä on. Olympia mun mielestä kuvataan ihan hyvin oikeasti. Joo, mutta että, ei taida olla televisioituja. Millään ei tavalla. Nykyään televisio ole mikään. Ei ole. Ei. Ajattelepa, kyllähän noin ennen oli televisioitua, no tapahtui. No joo, niin ennen internetiä joo, niin kyllä, joo. Kyllä, mutta nykyään internet on niin ylivoimainen. Mä en tiedä, minkälaista yleisöä esimerkiksi Arnoldsissa on. Onkohan se 1000-päinen? On varmasti joo. Eli siellä on niin kuin jengi. On, niillähän on valtavat messut. Sehän niin, vetää se messukin porukka, vetää joo, paljon. Se, koska ne pääsee tapaamaan ammattilaisia, niin moni on siellä niitä katsomassa. Niin on ne varmaan ihan huikea koko siis. Mutta entisaikoina, kun joskus katsonut jotain vanhoja, mitä on kerrottu, niin esimerkiksi Arskan viimeisimmistä kisoista, niin siellä on saattanut olla niin 5000 ihmistä katsomassa. Kyllä se siellä, on järkyttävän paljon jengiä. Kyllähän Suomessakin vetää sen vajaa 2000. No ei SKL:n kisossa kyllä vittu 2000. No mitä 1000, mitä paikkaa siellä oli? Kultsakin on melkein, onko Kultsakin 1800 paikkaa loppumyyty? Oliko mukaan niin paljon joo, porukkaa? Kyllä siellä varmaan aika paljon on ollut, aina kun loppuun myyty ja ne paikat on ollut monasti. Okei. Kyllä se vetää, kyllä se vaan kehorakennus vetää edelleen. Ja nyt Pumsterin kisa, mihin, en muista oliko se Baltimore vai mikä, mä voin puhua paskaakin, mutta joku kisa se oli tässä nyt hiljaa muutaman viikon päästä. Ja niiden kannattaisi kyhätä tosiaan striimi, koska sillä tehdään on ne massia, kyllä. PPV-rahaa kyllä paljon. Ootko muuten ennen kuin sun ammatiksesi tuli käydä kisoissa, niin kävitkö katsomassa kisoja? Kävin katsomassa silloin, kun savolainen kilpoi Ronni Kolmanin vieressä. Okei, eli sä kävit niinku ihan etuun. Mä seisoin kolmannessa rivissä katsoa Ronnieta tällä. Mutta et ollut, se ei ollut sun työ silloin? En kuvannut silloin, joo. Ei ollut kameraa mukana. Ei ollut edes iPhonea keksitty vielä. Mä en ollut ikinä käynyt kisoissa, enkä kisalavaa katsomassa, enkä mitään. Silloin kun menin ensin itse kisoihin ja nyt sitten viime vuonna olin, eikö tänä vuonna oli katsomassa.
2004 vuonna mulla oli ensimmäiset kuvat, mitä mä oon ottanut kameralla takarivistä. Vittu, siitä on pitkä, pitkä aika. 20 vuotta. Kela kuinka monta fotoa, niin kuin stilliä on tullut varmaan otettua matkan varrella niin kuin pelkästään tähän skeneen liittyen. Nehän näkyy meidän galleriassa määrä, 60 000. Ihan järkyttävä määrä. Joo. Siinä on kilometriä tarpeeksi. On, siinä on tullut räpsittyä. Onko mitään asioita, mitä tekisit toisella tavalla, jos tällä järjellä nyt ajattelisit asiaa? Olisin pyytänyt rahaa kuvaamista jo kauan sitten. Mä oon antanut vähän vitusti lajille kyllä, ja jos palkintona on lähinnä porukan ignoraaminen ja vittuilu, niin ei ne osaa arvostaa ennen kuin pakko tuosta pistää kiinni. Sitten se on myöhäistä sielläkin. Niin on. Onneksi SQL:n kanssa yhteistyö, erittäin paljon kiitoksia sinne. Se on erittäin hyvin toimiva. Se on yhteistyötä kahteen suuntaan. Ootko muuten, no kyllä sä varmaan tiedostat, minkälaista ihmistä se on, se ketä sua dissaa tosi kovasti. Eli onko ne edes lajin parissa? Ja onko ne niin kuin, tavallaan lajin parissa niin intohimoisesti? No voidaan katsoa myös näitä, jotka eivät dissaa, niin eipä ne paljon. Eipä se kiitosta liiemmin tuu ennen kuin sitten sanotaan, että miksei Mike ole kuvaamassa. Okei. Okay. Sitten tulee sitten tämmöistä, että vittu, tässä on vuosia sitten voinut sanoa, että kiitos. Se on aika vittu, se on muutama, se on 6 kirjainta. Niin, mutta se voi olla silti. Se on itsestäänselvyys. Se on itsestäänselvyys. Mutta pakko, jos sitten on siellä, kukaan ei sitä pidä, se on ikuisesti. Ei välttämättä ole. Mutta kun se asia on niin, että kun se asia, jonkun mikä tahansa elämässä onkaan, kun se menettää, niin sitten sitä oppii arvostamaan. Niin, jos te siellä voitte, haluatte, että pakkotoista pysyy edelleen, niin ensi kuun 23. päivä tulee uusi sponsori, lisäarvoinen sponsori pakkotoistolla, niin mikä? En kerro. Aha, tämä paljastuu myöhemmin. Hyvät ravinteet kyllä. Suomessa vielä. Niin, jos te haluatte, että se jatkuu ja pysyy, niin tukekaa sitä kautta, ostakaa. Nutrition Allan Jokinen. Vittu olisi hienoa. Sellainen niin kuin Koukeron nimikirjoitus. Me voitaisiin perustaa kaksin semmoinen. Kyllä. Nimettäisiin kaikki proteiinikin vittu vaan satana. Trenbolon. Vinastron. Joo, vähän eri tavalla. Semmoisia oli aikanaan, mä en muista, oliko se Kasparin Nutritionia vai kukaan teki, oli Masunas Fitnessin sitä purkkeja, mikä oli jotenkin vitamiineja. Sitten niissä oli kaikkea niin lääkkeiden nimet oli vähän väärin. Vähän Ganepoli, Vinstruol ja kaikkea. Sitten oli lääkepurkin näköisiä, mutta ne oli jotenkin vitu D-vitamiineja. Joo. Mutta jos se myy, niin voi enää. No tietenkin, koska placebo-vaikutus on kova. Mutta siis se on mutta oikeasti siis se on kova. Ihmiset, ketkä ei tavallaan edes käsitä kuinka kova, niin se on kova. Tiedätkö, mikä on kovin sissimarkkinointi, mitä on tehty lisäarvoinen markkinoilla juuri koskaan? No. MetRx oli muistan, EAS muistaakseni oli silloin ne Phil Phillipsin doping-kirjassa sitä alettiin, eli siellähän luettiin vaikka niin oksymetolone, että lihasmassa 5 pistettä ja nesteen kertyminen 5 ja sitten yleinen massantulo 5 ja sitten tehokkuus 5. Toxic 5. Sitten tuli, kaikki lääkkeet oli tällainen niin kuin hirveä Decaduraponista kauheita, Stanotrolista hirveät ja Boldenolista hirveät selostukset. Sitten oli MetRx, mystinen. MetRx. Me sanottiin kaikki anatrolin tasolla. Ja sitten sitä, että mikä vitun MetRx tää, mitä vittua, mikä tää, mikä tää. Sitten se tuli, sitten ne läiväsi sen selkeän markkinoille, niissä annospusseissa. Se oli vitun ateriakorvi, joka maistui ihan vehkeelle, jossa oli proteiinia, rasvaa ja hiilaa. Joo. Ja vähän kuitua. Ja ne myi sitä aivan vittu järkyttäviä määriä. Sen vitun sissimarkkinoinnin takia. Joo. Niin ihmiset oli tietenkin, mä muistan, kun me ostettiin maltoa ekan kerran. Maltohan markkinointiin valtavan niin, voimakkaasti. Joo, kyllä, kyllä. Arva paljon me otettiin sitten ne reeniä. No. Ruokalusikalla, ja sitten vittu nyt. No, mutta niin, mutta se on se oikeasti se, on se placebo, mikä tekee. Nyt lähtee. Vittu, kato, mikä suone tulee. Tsiikaa, vittu, joo. Mikä pumppee. Niin se MetRx tehtiin aika hyvin. Sehän kesti sen varmaan on vuoden 2. Jonkun aikaa, kunnes ihmiset käy tekemään. Tämähän on vittu aterian. Tämä on paskaa. Tässä ei ole mitään. Mutta uskot sä noihin, no vaikka jopa 90-luvun podareiden kertomuksiin siitä, miten, tai 2000-luvun, miten ne on mennyt kondikseen? Koska mun mielestä ne kuulostaa ihan hevon perseeltä. Miten ne selittää? Jos ne puhuu lääkkeestä. Ei ne valitse. Siis vittu, niin kuin menestyneet oikeasti, niin miksi ne vetää niin vitu. No, mä otin vähän Dekan silloin tällä ja sitten, no tietysti testoa ja Primobolania.
Ne valehtelee. Ne, mutta siis, ei ne niin paljon vetele kuin nykyaikaan, plus nykyään IGF. No ei, mutta joo, mutta jos me katsotaan nyt niin noita oikeasti entisajan massamonstereitakin, niin et sä tuo vittu millään dekalla ja primapolanilla 120 kiloa lihaa. Se läht, itse asiassa meni näin, että Dorian Yates aloitti sen massahirviökauden. Niin, mutta sekin saa puhua, no mä otin primoa 500 milligrammaa. Se on itse asiassa myöntänyt, se otti valtavasti kasvuhormonia. No varmaan. Se aloitti sen massa. Monstereiden ajan. Eli insuliini. Tuli Nasser Sompatit mukaan. Kaikki massiiviset äijät tuli, koska kaikki alkoi vetää kasvuhormonia. Sen jälkeen tuli insuliini mukaan vielä. Ja IGF-1. Ja pahimmassa tapauksessa varmaan on myös niitä blokkereita, mitkä on järjettömän kalliita. Tämä folli, mitä idässä käytetään. Joo. Eli äijät turpoo. Brandon Gary turpoisi joku vitu 30-20 kiloa. Tosta vaan. Mutta niin kuin... No vaikka Ronni tai Jay Cutleri, kun ne puhuu omasta käytöstään, niin ne valehtelee. Ne vetää ihan, niin kuin ihan älyttömyyksiä. Siis mutta tässä oli hyvä, tästä kun hän sanotaan, että kaikkien podartti pitäisi kertoa paljon käyttää. Ei pidä kertoa mitään, mä sitä sanon, mutta älä lähde jeesustelemaan. Ei tarvitse jeesua. Okei, aina hirveä niin kuin syöt, että... Vähän sama kuin, että kerro paljon, kun sä vittu runkkaat viikossa. No niin, joo. Sun kyllä, pitää kertoa. Vittu, sä valehtelet. Niin, mikä sun perversio on? Jos et kerro, niin vittu, sä oot huono ihminen. Podarettin on pakko kertoa. Okei, James Hollingshead kertoi kuurinsa offilla, kun se on kisoista palautumassa. Joo. Se oli ihan mietomäärä kuin vajaa grammakamaa. Arvaa, mikä se ensimmäinen kommentti oli. No. Tuplakkaa toi vähintäänkin sieltä totuuden. Mikä vitun pointti on kertoa, jos saatana se vastine niin, on tuommoinen? Niin, eka sanotaan, huudetaan, että kerro, niin, sitten kerrotaan, että niin et varmaan vielä noin vähän. Mutta sekin se on vähän niin kuin... Se on suhteellista. Siis sanotaan näin, että sen lihaksen niin kuin rakentaminen, se, että sä teet itsestäsi massamonsterin, sä tarvitset ihan hirveästi roipetta. Se on vaan fakta. Mutta okei, okay, joo. Mutta sen... hirveän ison, ehkä vähän pienemmän, mutta silti suuren fysiikan ylläpito, niin sepä ei tarvikaan läheskään niin paljon roita. Se ei tarvitse lähellekään niin paljon. On, ja jos oot ihan vitun lahjakas. Niin joo, kyllä. Silloin voit myös pitää. Aika silleen niin kuin kruisailla. Niin järkevillä määrillä, mikä joo. Ei sua tapa. Mutta jos oot hyvin lahjaton postinloidi, ja vedät 13 grammaa lääkkeitä ja kuolet. Niin, no mutta 13 grammaa lääkkeitä pitää nyt muistaa, että ei siinä ole järjen hiventäkään. Ei olekaan. Mutta niin kuin, jos mennään nyt niin kuin johonkin realiteettiin, niin 5-8 grammaan lääkettä, niin se on niin kuin se, mikä varmaan on ihan realistista. Näetkö sä ikinä Andreas Müntzerin viimeisen kisavalmistelun lääkemäärin? En nähnyt, se on se tämä kaveri, ketä delaski sitten. Joo, vittu. Mutta se on, mä luulen, en sano poikkeuksetta, mutta mä luulen, että yleensä sen se vaatii. No se oli niin paljon, että mä veikkaan, että kyllä se varmaan vähemmälläkin olisi selvinnyt. Niin, mutta se on se aina ei ollut sitten, niin iso. Mutta kuka sen, kato, kun siis urheilija menee siihen niin kuin suoritusmoodiin, niin sä ajattelet, että mä voisin olla parempi. Mä voisin olla kuivempi. Mä voisin, kun mä laitan tätä tuplat lisää, niin mä oon rasvattomampi. No joissakin on, sähän tiedät kremputerolia. Kyllä mä tiedän kremma. Onko sä ottanut milloin ja paljon otit? Mä otin viime dietin loppuvaiheessa, mä otin ensin 20 milligrammaa ja sitten mikrogrammaa ja sitten mä otin sen 40, mutta se alkoi käymään sä, noita sivulyöntejä tai mitä, rytmihäiriöitä. Joo. Joo, niin se ei käynyt mulla. Joo, mä tiedän yhden kisan, joka otti dietin lopussa Suomessa 250 mikrogrammaa vuorokaudessa, ja olen nukkunut 2 viikkoa. No ei. Eli ei ihmiset, varmaan, jotkut vetää sen överiksi, ja Glenu on semmoinen, että se ei välttämättä lyö niitä lisälyöntejä, vaan sitten tekee se, että se pumppu on tämmöinen. Muistaakseni silloin, kun mä sain ylialustus? Muista, joo. Voi vittu. Mutta kun se yliannostus on aina sitten vähän mikäkin kellekin. Joku ottaa yhden sustan, saa siitä todella hyvät vastineet. Joku ottaa yhden sustan, ei saa siitä yhtään mitään. Silloin, kun se oli montako vuotta sitten, 6-7 vuotta, kun mä sen otin sen majossa vanhalla. Ja niin oli, mulla oli vanhoja. Se respassa se. Joo, ja mulla oli, kato niitä kahdenvärisiä kiinalaisia vanhoja. Joo. Mä en muistanut toista 40. Mutta se taisi jäädä se reeni siihen. Mä muistaakseni me ei tehty sitä reeniä. Me ei päässyt respasta eteenpäin. Niin. Ja mä otin 2 20 mielestäni. Mä otin 2 40
yli 10 vuoden tauon jälkeen. Mutta ei mikään ihme, vaikka olisi tottunut tottuneena käyttäjänä. Joo, ja kun siinä ei auta suola, siinä ei auta vittu vesi, ei auta mikä. Kyllä sit voi olla, mutta siinä on sydänpysähdyksen riskikin olemassa. Se oli paha, koska mä muistan, kun se eka kramppasi jalat, mä olin siinä, mä nojasin siinä alhaalla, pistin kättä ylös, kramppasi selkä, sitten ojentaja, ja mä, vittu, nyt tää, on. Kannoit allukanta suolavettä, mikä tää ei auta, mutta silti yritettiin. Ja paino nousi muistaakseni 7 kiloa siitä suolan takia illalla. Oho, ja se niin radikaalisti. Joo, ja se, mä muistan, kun mä menin silloin, taisi olla Tiina Kasvin kanssa silloin, ja menin makaa lattialla, kun menin hänen luokseen, ja sanoin, että vittu, näetkö sun selä? Kun mulla oli latsit krampissa, niin ne oli semmoiset viivat, tämmöiset hyvät viivat mun selässä. Ja mä sanoin, että vittu, no on täydessä vittu full krampissa mun selkä. No siis täydessä, ja, siis pennissä, ihan joo, vitun. Vaikka mä olin miten kädet näin, niin. Se oli semmoiset syvät lovet. Joo. Syvät lovet siellä kuulemma siellä selässä, että se oli ihan vitu kauhean. Kyllä tuolla saa, mutta siis se on aina vähän niin kuin sitten, mä luulen, että varmaan kehorakentajillakin se siihen kisaan niin kuin tähtäävä se. Itse asiassa saattaa mennä toista nurin kurin. Voisi kuvitella, että se roinan määrä lisääntyy kisakohden, mutta se saattaa kyllä toistepäin hyvä idea vetää. Eli pitää vähintään 3 viikkoa ennen troppaa melkein nollille. Niin, että jättää jopa kuivatkin jättää. Joo, koska se kerää vettä. Niin. Varsinkin ollaan äärimmäisen kireä. Niin silloin ne pienikin vesimäärä hukkaa säikeitä. Eli siellä pitäisi olla, ja sinne kannattaisi mennä melkein proviironilla. Niin, ja jos ottaa, niin propionaattia, ja sitäkin opettaa 2 viikkoa. Mutta se on aina se pistoksen mahdollisuus, että sä saat edes pienen tulehduksen, niin se näkyy heti. Se on paikallinen, ja se on sitten se puoli, se pistoskohta on nesteinen. Joo. Se voi vetää koko olkapään nesteeseen. Tai pahimmassa tapauksessa pakaran kokonaan. Joo. Se onneksi ei hirveästi haittaa siellä. Mutta silti, jos sulla tulee tulehdus, se saattaa kertaa vettä koko kroppaa, niin vaikka se on paikallinen tulehdus. Joo. Se voi olla näinpä, mutta voimailussa se menee sitten taas ihan siellä on mitään väliä. Niin. Eli siis se piikki, niin kuin roinapiikkihän menee sitten niin kuin just siihen kisapäivään. Sen verran, kun on itsekin kisannut ja ihmisten kanssa jutellut, niin se on varmaankin se 2 viimeistä tai ehkä jopa viikko ennen sitä kisaa, sitä H-hetkeä, niin ruvetaan vetämään ihan sama, mitä siellä kaapissa. Aivan se. Kysytään kaveriltakin, että vittu, olisiko sulla vielä jotain? Vedetään vielä vähän jotain. Mutta se voi olla sitten aika mystisen vaarallista, millaisella koktaililla ihmiset tulee. Ja sitten kun se huipentuu siihen metyylitestoon, tai niin kuin siihen, mikä otetaan just ennen sitä suoritusta, se kaikki muu, mikä siellä jo on, se huipaintuu, niin kuin sit, kun vessassa vedetään vittu sitä metyyliä. Mä en voi kuvitella, minkälainen olo ihmisellä on, jos ottaa aloittaa sen sillä, että runkuttaa menee halotestin ja 2 viikkoa. Niin. Ja sitten lyö edelliseen iltaan suspensionia. Joo. Ja sitten ottaa metylitestä aamulla. Ennen kisaa. Sulla on varmaan vittu niin saatana järjettömät androgeenit. Vittu, järjetön halotestin androgeenisuus on vittu valtava. Niin on, mutta sä oot varmaan ihan vittu murhaaja. Mutta sä olet... Sä olet yllättävän suorituskykyinen. Kyllä, joo. Kyllä. Jos sen agren ja sen... Semmoinen mälli, niillä 3 saa niin vahvan, miehisen, semmoisen fundamentaalisen raivon, mitä jos ohjaa sen voimiin, eikä niin, että hakkaa seinää. No pois, ei sitä kukaan seinää hakkaa, ei, mutta joo. Mutta heikompi luonteinen voisi niin, saada, vähän sama kuin alkoholissa rähinä viinaa, niin siinä tehdään sitten suorituksia. Joo, mutta siis oikeasti... En sano sillä tavalla, että oli mitenkään poikkeus. Itsekin syyllistyin aika paljon samoihin asioihin, mutta se fiilis sen kisan jälkeen, kun vaikka ulkomaille, kun sä oot mennyt kisaamaan ja sä oot sitten käynyt vaikka maailmanmestaruuskisat ja vähän pokaliin siinä kainalossa, ja, niin vittu, luulisi, että sulla on niin kuin, vittu, mitä, sä oot aivan katki. Siis se henkinen rasitus siitä, koska silloin kun sä oot niin kuin oikeasti vittu kiimassa sitä vittu kaikesta aineesta, kun sä vedät siihen itse siihen piippuun ja sit sä oot sen suorituksen tehnyt, niin sit sä vähän droppaat siitä. Sä oot aivan niin kuin rikki ja poikki. Niin pitäisi lähteä jonnekin vittu juhliin. Mä oon yleensä mennyt hotellihuoneeseen, vittu, mä haluan olla hiljaa vähän yksinä, niin ei niin kuin mitään. Siinä on se henkinen lataus niin kova, että se tyhjentää sit sen pääkin. Mut sit on kyllä niin kuin vähän sellainen tyhjä olo. Ja useimmiten, tiedätkö, vähän että jos ota videoblogiakin päivittänyt, niin saattanut olla vähän sellaisena, että no, ehkä mä laitan vähän myöhemmin juttua tai jotain. Joo, kun se tähtäin on saavutettu,
ja kaikki on ladattu siihen yhteen hetkeen, ja sitten se menee ohitteen, niin se on vähän aika tyhjän päällä. Joo, vähän niin kuin tietysti tippuu. Oli siellä voitto tai ei, niin se on vähän tyhjä. Aivan sama, että koska se päämäärä on tullut. Ja se on tullut vastaan, ja sä oot tehnyt sen, mitä sä oot niin pystynyt, ja kaikki se kliimaksi on, niin kuin, sä oot lauennut. Joo, ja kun siihen, siitä sitä pistet eteenpäin, ei ole ajateltu ei, yhtä. Ei, se on, eikä niin, mutta siihen se jääkin. Niin. Siihen se on, niin. Se on siitä stoppi, ja who knows what. Mutta hyvin usein itselläkin sellainen olo, että vittu, sulla on kidukset, kun sä hengität. Et keuhkoilla, vaan tuntuu, että vittu, sulla on kidukset, sulla on vaikea hengittää. Ja se hiki, mitä sä hikoilet, niin se ei haise hieltä, vaan se haisee myrkyiltä. Se haisee niin kuin sellaiset vitun kemikaalilta. Ja ne lakanat, missä sä niin kuin vaikka sit seuraavan yön nukut, niin vittu, jos niihin laittaisi tulitikun, niin se varmaan... Mä testasin yhdelle kisajalle halotestin, että onko aitoja. Joo. Mä otin 20 mg, eli tosi alasin määrän päivässä, ja mä menin kahden viikon jälkeen sanoin sille, että osta kaikki vaan, mitä saat. Joo, tää on vittu. Mun tekee mieli juosta seinään päin. Tää on hyvää kamaa. Mun tekee mieli juosta, että se on hullu aine, koska se tuntuu, että koko ajan sä oot treenannut täyden reeniä, ja sä oot ihan pumpis. Joo, aivan siis sairas aine. Mä muistan joskus tuntaa. Vitun maksaa myrkyllä, älkää vetäkää. Joskus, en nyt mainitse nimeltäni, mutta yhden voimamiehen kanssa, sinäkin varmaan tunnistat hänet, olette keskustellut hänen kanssaan, niin keskusteltiin aiheesta, sanoin, että silloin olin itse, sanoin, että mä otan tähän reeniin, käytiin tekemään kimpasreeniä, mä otan tähän reeniin. Ja sitten se sanoi, että vittu sä oot idiootti, sä laitat vittu ihan älyttömiä rautoja, etkä ajattele yhtään, ei sillä ole mitään ideaa tässä koko touhussa. Oh, hiljaa vittu, me tehdään nyt. ei tarvi mitään ohjelmia, vittu, me tehdään vaan. Joo. Ei tässä vittu mitään ohjelmia tarvita. Lääkkeiden värikäyttö on tyhmää, mutta jos ne kaikki fokus on siihen vanhastaan voiman saaminen tai lihaksaaminen tai maksimisuorituksen tekeminen, se oikeuttaa sen silloin. Joo, silloin se vähän, no en mä tiedä, oikeuttaa vähän se ehkä... Itselleen oikeuttaa. Niin, itselleen niin oikeuttaa sen, joo. Mutta siinä on helvetin isot riskit monella olemassa. Siis niin kuin se pumppu voi oikeasti hyppää kierroksen tyhjää siinä. Mm-hmm. Ja se on se, vaikka moni ei sitä kelaa silloin, kun sitä tekee, mutta kun on sen tehnyt, niin sitten sitä kelaa, että voi vittu, että olipa idiootti juttu. Niin, ja se selviää hengissä. Niin, kaikki. No silloin niin. Nyt pääsee vasta niinku kelaamaankin. Että no, tuli pahan tehtyä, mutta ei ollut järkevä juttu. Mutta sikäli hyvä, että no, nuorempana on hölmöytä, mutta enää ei tarvitse. Joo, se on oikeasti totta. Tässä sitä ollaan. Niin, hengissä. Paljon fiksumpana. Kokeneempana sanoisin niin, näin. No, sikäli fiksumpana, että eipä se nyt hirveästi tarvitsisi aikoa vähältä 100 kiloa olla. Ei niin, se on joo, niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemminkin jo, että sellaiset niin kuin piikkimassan tekeminen, niin se vaatii roipetta ja se vaatii efforttia, mutta sitten niin kuin siitä kun otetaan vähän pois, niin kruisailulla. Niin ja silloin alkaa merkittää reenit ja ruoka. Joo, mutta siis, mut kuitenkin siis lääkkeitä. Niillä se ylläpidetään sitten, että kova reeni. Oikea syöminen oikeaan aikaan, niin niillä tehdään vitun ihmeitä, jos on pohja. Mutta se kova treeni ja se tietokapasiteetti itsestä ja tieto siitä, että miten, niin, mikä treeni toimii sinulla, niin se tulee vaan tekemällä, kokemalla. Muistakaa ihmiset, muistakaa Aviator, tehdä, Temu. Tehdä ja kokea. Sponsored by Temu. Tämä podcast on kestänyt ikuisuuden. Toivotaan, että ei käynyt mitään filujen korruptointia, mitä kerran kävi, kun kävi näin samoin, että akku loppui, niin se oli tuhoutunut se alku. Tämä oli hyvä setti. Toivotaan, että on nauhoittanut iPhoneista ikinä tiedä. Tästä käytiin ihan laajasta. Ja palaamaan tullaan, ja kaikki siellä, menkää Allu Instaan seuraa, ja tilatkaa kanava Be There, Don't Be. Kaput. Palataan. Kaput.